Pekka Timonen, SDP:n Anni Torni, Vihreiden Teija Alanen, Keskustan Atte Varis, Kristillisdemokraattien Pia Siponen ja Kokoomuksen Emilia Ehnroth. Annetaan seuraavaksi panelistien vielä esitellä itsensä. Hyvä, ja tosiaan meidän ehdokkailla on siis nyt 2 minuuttia aikaa esitellä itsensä. Aloitetaan tästä Ville Pekasta. No niin, saatiin mikki. Eli hei vaan kaikille, on siis Timosen Ville-Pekka nyt tällä hetkellä Vasemmistoliiton varavaltuutettu ja Joensuun kaupungin kasvatus- ja koulutuslautakunnan varsinainen jäsen. Lisäksi toimin tällä hetkellä täällä ISYyn puheenjohtajana edustajistossa ja sen takia näissä vaaleissa mun ihan ydinteemana on opiskelijoiden työllistymismahdollisuudet, harjoittelumahdollisuudet täällä Joensuussa, eli näen, että kaupungin tulisi ehdottomasti niin kuin keskittyä siihen, että saataisiin niin kuin opiskelijoista Joensuuhun niin kuin sitä pitovoimaa, ja työ on se, mistä kaikki pitovoima alkaa. Sen lisäksi, että elämä ei ole vain työtä, niin me tarvitaan tänne tietenkin niin kuin harrastusmahdollisuuksia ja kulttuuria. Mun mielestä Joensuun tulee ehdottomasti tukea näitä molempia ja varmistaa, että nuorilla on mielekkäitä harrastuksia ja mielekästä vapaa-ajan tekemistä kulttuurin muodossa. Mä haluan myös valtuutettuna ajaa kestävämpää päätöksentekoa siinä mielessä, että me oikeasti kyseenalaistettaisiin meidän talousjärjestelmää ja sen niin kuin toimivuutta, että ei mennä aina raha ja säästöt ja leikkaukset edellä, vaan investoidaan, kehitetään, luodaan uutta, eikä tuhota sitä, mitä meillä on. Tervehdys kaikille. Minä olen Torni Anni ja minulla on vahvat pohjoiskarjalaiset juuret. Minä olen Kiteeltä lukion jälkeen Joensuuhun muuttanut, eli yli 10 vuotta täällä Joensuussa on nyt tullut asustettua. Minä olen myös puoliso, äiti, Kelan ryhmäpäällikkö ja ensimmäisen kauden kaupunginvaltuutettu SDP-riveistä. Ja nyt haen jatkokaudelle sitten kaupunginvaltuustoon. Oikeastaan jos mietin nyt, että minkä takia asetuin jatkokaudelle, niin aikamoista sopeutusurakkaa ollaan valtuustossa väännetty viimeisen kuluneen kauden aikana. Ja se jos mikä opetti sen, että asioilla on todellakin hintalappu, mutta mietin monesti, että onko millään mitään arvoa. Ja sen takia olen itse tässä nyt mukana, että tämä päätöksenteko vaatii ennen kaikkea lujuutta puolustaa meidän lähipalveluja, lujuutta puolustaa meidän lasten ja nuorten hyvinvointia. Me tarvitaan tutkittua tietoa, osallistavaa päätöksentekoa ja sen takia haluan itse olla mukana vaikuttamassa. Kiitos. Joo, tervehdys. Minä olen Alasen Teija. 20 vuotta tulee Joensuussa täyteen. Ensi kesänä olen tuolta Kainuusta lähtöisin pieneltä paikkakunnalta ja pääkaupunkiseudun kautta tänne Pohjois-Karjalaan aikoinaan päätynyt. Olen valmistunut tästä yliopistosta kasvatustieteen maisteriksi ohjauksen koulutuksesta. Työkokemusta on Joensuun kaupungilta oppilaanohjaajan työtehtävistä, mutta viimeiset 15 vuotta olen työskennellyt tuolla ammatillisessa koulutuksessa, eli Riveriassa, ja siellä koulutan varhaiskasvatuksen lastenhoitajia, eli varhaiskasvatuksen asiat ja ammatillisen koulutuksen asiat on itsellä ehkä ne kaikista lähimpänä sydäntä. On sellaisen, mä voisin sanoa ehkä, että mä olen semmoinen hyvinvointiyhteiskunnan kasvatti, eli se kuka mä tänä päivänä olen, niin on sen ansiota, että mitä meidän varhaiskasvatus, sosiaalihuolto ja ylipäätään koulutusjärjestelmä on mahdollistanut niistä lähtökohdista huolimatta, ja sitä haluan olla puolustamassa myös alue- ja kuntavaltuutettuna, ja olen ensimmäistä kertaa ehdolla. Ja ehkä opettaja-opiskelijoita saattaa kiinnostaa myös se, että olen ollut Soolin hallituksessa aikoinani. No niin, kiitoksia. Ja mukava olla täällä paneelissa, että hienoa, että näitä järjestetään. On tosiaan Atte Varis ja mulla on taustaa sellaisella taustalla on täällä, että terveystieteiden ja kauppatieteiden maisteri on. Ja
Kontiolahden Lehmosta on alun perin lähtöisin ja opinnot on suorittanut tuolla Kuopiossa UFin kampuksella, mutta toisessa kaupungissa, ja nyt ollaan sitten avopuolison ja nykyisen kihlatun kanssa itse asetuttu tänne Joensuuhun sitten asumaan. Mitäs noista lyhyesti vaaliteemoista, että no tietysti kunta- ja aluevaaleissa on molemmissa ehdolla, ja ennen kaikkea minulle ja keskustalle on tärkeää puolustaa näitä lähipalveluita ja peruspalveluita sekä alue- että kuntavaaleissa, ja oikeastaan niin kuin ymmärtää sitä taloutta niin kuin monipuolisesti, että myös se tulorahoitus on tärkeää, että niitä menoja pystyy sitten kattamaan, niin on lähtenyt tämmöisellä vaalisloganilla kuin, että talous on olemassa hyvinvointia varten. Kiitos. Joo, mulla onkin vissiin täällä oma mikki. Eli olen Pia Siponen ja ensinnäkin onneksi olkoon kaikille, olette valinneet hyvän alan. Olen itsekin opiskellut täällä samassa yliopistossa luokanopettajaksi aikanaan ja mä oon tosiaan 4 lapsen äiti ja minulla myöskin on puoliso ja asustellaan tuolla Karsikossa. Työskentelen tällä hetkellä Karsikon koululla erityisluokan opettajana semmoisessa kaupungin keskitetyssä pienryhmässä, Nemo-ryhmässä. Jos olette kuulleet meidän Nemo-ryhmistä, niin ehkä tiedätte, mistä on kysymys. Ja ehkä sitä kautta mä oon myös nyt ensimmäistä kertaa siis ehdolla, niin sitä kautta heräsi semmoinen halu vaikuttaa vähän laajemmin siihen, että mihin meidän yhteiskunnan varoja käytetään, kun näkee sen tarpeen siellä kentällä. Miten huonosti meidän lapset ja nuoret valitettavasti voi, niin haluan olla sitä asiaa parantamassa Joensuun kaupungissa. Ja puhutaankin nyt koulutusvaaleista, eli ollaan aika ison asian äärellä. Jes, kiitos kutsusta. Meikämylläri on Emilia Enroth, 29-vuotias oikeustieteiden opiskelija, ekonomi ja yrittäjä. Mulle tärkeintä näissä vaaleissa oli lähteä ehdolle sen takia, että opiskelijan etu on koko Joensuun etu. Me ollaan yksi elinvoimaa tuovista tekijöistä täällä, ja olisi todella tyhmää olla kuuntelematta meidän tarpeitamme. Mun vaaliteemoja on opiskelijaystävällisempi Joensuu, tehokkaampaa työllisyyspolitiikkaa sekä sujuva julkinen liikenne. Mä harrastan vapaa-ajalla erinäisiä järjestöjä, joista yksi näistä on meidän ylioppilaskuntamme. Mä toimin hallituksessa koulutuspoliittisena vastaavana. Mä tykkään myös lukea kirjoja ja urheilla. Kiitos. Kiitos paljon meidän ehdokkaille. Nyt meille kaikille pieni tämmöinen briefi, miten tästä eteenpäin meidän paneeli menee. Eli nyt me lähdemme täältä Laurin kanssa esittämään kysymyksiä meidän panelisteille. Panelisteilla on tosiaan minuutti aikaa vastata aina yhteen kysymykseen. Meillä on täällä ihana kellottaja Krista eessä, ja Krista näyttää aina lappua, kun on 10 sekuntia aikaa jäljellä vastata siihen kysymykseen. Ja tosiaan mennään aina niin, että ekaan kysymykseen vastaa ensimmäisenä Ville-Pekka ja siitä järjestyksessä ja sitten siirrytään aina teistä katsoen yksi henkilö oikealle ja sitten sitä kautta jokainen saa vuorollaan olla ensimmäinen vastaaja. Mutta ai niin, ja sitten siellä etäyhteydellä olijat, teillä on tullut Teamsin chattiin, täällä paikalla olijat, tuolla on noin QR-koodit, niin sitä kautta te pystytte käydä laittaa tämän paneelin aikana jo kysymyksiä meidän ehdokkaille, joita me sitten luetaan siellä ihan lopussa. Mutta eikä lähdetä ensimmäisiin. En tiedä kuinka tuttu meidän paikalla olijoille on OAJ:n sivistyskuntakone.fi-sivusto, mutta siellä meistä jokainen voi siis käydä tarkastelemassa kasvatuksen ja koulutuksen laatua täällä meidän Joensuun kunnassa ja verrata sitä koko maan tilanteeseen sekä verrokkikuntiin. Ja tosiaan nämä luvut on siis opetusalan ammattijärjestö OAJ:n koostamia ja peräisin julkisista lähteistä ja ne verrokkikunnat on aluekehittämiskonsulttitoimisto MDI:n laatimia. Ja tosiaan tämän paneelin aikana muun muassa testataan, miten hyvin tähän sivustoon on ja sen tietoihin on perehdytty, koska nämä on erittäin meidän opettajia koskevia tietoja, mitä sieltä sivistyskuntakoneesta nousee esille. Mutta hei, aloitetaan. Ensimmäisenä me haluttaisiin testata, että tiedättekö te,
Miten paljon Joensuun alueella käytetään perusopetuksen kokonaiskustannuksista opetukseen? Ja tämän vastauksen te saisitte kirjoittaa paperille. Mähän siis olen lukenut tämän, mutta en muista. Prosentti. Kuinka paljon Joensuun alueella käytetään perusopetuksen kokonaiskustannuksista opetukseen? Siitä perusopetuksen kokonaisbudjetista. Eli siitä osasta, jonka Joensuun kaupunki käyttää niin kuin perusopetuksen menoihin yhteensä, miten iso osa siitä on opetusta? Voi olla, että ihan isolla. Meillä ilmeisesti kynät alkaa pysähdellä pikkuhiljaa paikalleen. Käydäänkö me Anni näitä läpi, että minkälaisia vastauksia meillä on? Joo, mulla on 30%. Tämä on ihan oma arvio. En ole käynyt tutustumassa näihin sivuihin, johon tässä viitattiin. Joo, mä vastasin 40%. Pakko myös myöntää, että en suoraan kyllä muista tätä ulkoa, että mikä se on, mutta 40 on veikkaus. Laitoin 63%. Tämä, ehkä kun teitä kuuntelen, niin olikohan vähän turha optimistinen ajatus. Joo, mun valinta oli 50% ja mihin tämä perustuu, että kävin vähän tutustumassa Joensuun kaupungin budjettiin ja sieltähän se paljastui, että 46% käytetään opetukseen ja varhaiskasvatukseen niin kuin yleisesti Joensuun kaupungin budjetista, mikä on aika iso summa kyllä niin kuin koko, tai niin kuin miten merkitys on niin suuri kaupungille, mutta tämä oli ihan sitten puhas arvos, miten se siellä sisällä jakaantuu opetukseen, että kiitos. Joo, itse olen käynyt tuolla sivuilla joskus silloin jo ennen vaaleja ja olen siellä tutustunut niihin lukuihin, mutta siellä oli niin paljon mielenkiintoisia numeroita, että ei jäänyt päähän, mutta veikkaan, että 58%. Joo, meikä ei käynyt sitä sivustoa katsomassa ja mulla oli 15% oma veikkaus. No, siellä mentiin hyvin päästä päähän, mutta oikea vastaushan on 42,5%. Ja tosiaan sitten esimerkiksi tilakustannuksiin menee 55. Joo. Just aloin tässä katsomaan, että täällä on painovirhepaholainen. Mutta kaikkeen muuhun, eli esimerkiksi siis tilakustannuksiin, ylläpitoon, koulukuljetuksiin ja muuhun tällaiseen ei suoraan opetustyöhön liittyvään menee sitten kaikki muu. No entäs sitten minkälainen ryhmäkoko peruskoulussa on panelistien mielestä hyvä ja miksi? Ja nyt voitte vaikka taas aloittaa sillä, että kirjoitatte ensin mielestänne sellaisen hyvän ryhmäkoon paperille. Ja käytäisikö nämä luvut sitten läpi nopeasti alkaen Annista? Joo, kiitos.
20 oppilasta. Se on ihan meillä SDPn kuntavaaliohjelmassa myös kirjattu, että 20 oppilasta on semmoinen, jolla voidaan turvata paitsi työrauha oppilaille, heidän yksilölliset tarpeet, niin erityisesti myös työrauha opettajille, että heillä on mahdollisuus opettaa mahdollisimman hyvin. Mä laitoin tänne 18 ja tämä perustuu ihan minun omaan henkilökohtaiseen kokemukseen, että 18 opiskelijan tai oppilaan ryhmä on sellainen, missä aikaa sille yksilölliselle kohtaamiselle riittää. Joensuussa on jo linjaus tästä maksimissaan 20 oppilaan ryhmästä, että niin kuin hyvä tahto on olemassa toki, mutta aina on mahdollista, että sitten vaikka kesken vuoden tulee uusia oppilaita tai just ennen lukukauden alkua tai näin, niin ei se välttämättä sitten siinä 20 pysy. Joo, ja minä laitoin 15-20 oppilasta. En halunnut piirtää ihan yhtä tiettyä veteen piirrettyä rajaa, vaan mun mielestä tässä voidaan myös ottaa huomioon ihan sen luokan lasten tarpeet ja opettajienkin tarpeet ja hyvinvointi ja myöskin se kokemus, että esimerkiksi, että voiko kokeneempi tai vanhempi opettaja ottaa hieman isomman luokkakoon kuin esimerkiksi sitten semmoinen opettaja, joka vasta aloittelee uransa, että siihen hän perustelisi, että voi myös huomioida semmoiset erityistarpeet sitten aina tietyn tilanteen mukaan. Joo, mä vastasin tänne, että 20-24 ja haluan tätä vähän selittää. Eli riippuu tosi paljon ikäryhmästä, minkä ikäisiä lapsia meillä on tuolla alaluokilla alkuopetuksessa. Mun mielestä semmoinen 18-20 olisi aika ihanteellinen ryhmäkoko. Ja sitten kun kasvetaan, niin ne luokkakoot voi pikkasen ehkä olla isompia. Toki siihen ei vaikuta ainoastaan oppilaiden määrä siihen työrauhaan, vaan täytyy ottaa huomioon myös, minkä tyyppisistä oppilaista se luokka muodostuu. Eli nyt uudessa tässä erityisopetuksen suunnitelmassa onkin, että saisi olla vain 5 henkilökohtaisen tuen tarvitsijaa per luokka, niin mun mielestä se on ehkä vielä tärkeämpi linjaus kuin se yksistään se ryhmäkoko. Mä laitoin, että ideaali olisi 18, mutta maksimissaan 20. Siitä jos ne koot paisuu, niin opettaja on hankala ylläpitää sitä ryhmää, vaikuttaa hänen työntekoaan, mutta myöskin oppilailla on vaikeampaa saada kahdenkeskistä aikaa opettajan kanssa ja sitä kautta saada tukea, millä voi olla vaikutuksia akateemiseen suoriutumiseen. Joo, 20 täällä mullakin lukee ja kyllä mä tässä tapauksessa viittaan tällä 20 ihan semmoiseen niin kuin absoluuttiseen ylärajaan. Että mä sanoisin, että siinä vaiheessa ollaan jollain tavalla epäonnistuttu, jos luokkakoot menee sen yli. Se on oppilaalle huono asia, mutta se on myös opettajalle huono asia, että sit siihen työhön ei voi keskittyä niin hyvin. Myös se, että opettaja tietysti on tehtävä varmistaa se, että jokainen oppilas saa myös sitten se niin kuin ajan. Ja tämä on resurssien puolesta taattava, että tämä onnistuu. Totta kai sitten, kun meillä on pienempiä kouluja kaupungin niin kuin laita-alueilla, niin siellä ei ihan turhaa sitten ruveta kuitenkaan laittamaan 20 oppilasta, kun koulun 1/3 olisi sitten samassa luokassa. Eli siellä voidaan sitten jakaa niin kuin ikäryhmittäin vielä pienempinkin, että mä en ole mitään sitä vastaan, vaikka luokassa olisi 12. Kiitos meidän panelisteille. Seuraavaksi jatketaan tässä samassa teemassa. Pitäisikö Joensuun asettaa yläraja peruskoulun luokkien ryhmäkoolle? Teija saa aloittaa. Joo, tuossa taisin jo todetakin, että tämmöinen linjaus on jo, että se maks 20 oppilasta olisi ja toki suotavaa olisi, että siitä sitten myös kiinni pidettäisiin. Joo, eli komppaan myös tässä kyllä Teija, että se 20 olisi sellainen hyvä raja, mikä olisi korkeintaan se luokkakoon oppilaiden määrä, mutta se ei kuitenkaan ole sellainen määrä, että mihin pitää pyrkiä, vaan ihan täysin yksilöllisten tarpeiden ja lasten ikien mukaan myös huomioida se tilanne.
Joo, no mulla on semmoinen tuntuma, että tuo 20 ei kyllä tuolla kentällä toteudu, että jos tämmöinen raja on jo asetettu, niin siitä pitäisi sitten opetella myös pitämään ehdottomasti kiinni. Samaa mieltä, että ehdottomasti täytyisi pitää tästä linjauksesta kiinni. Kuitenkin kun se resurssi, mikä on kaikista tärkein kouluissa, on opettajat itse. Ja jos nämä luokkakoot paisuu hallitsemattomiksi ja aiheuttaa hankaluuksia työpaikalla, voi aiheuttaa burnista, kaikennäköisiä ongelmia. Ja jos pysyttäisiin tällä alle tässä 20, niin se helpottaisi kaikkien työskentelyä. Joo, hyvin samoilla linjoilla, että se 20 on se yläraja, mutta mä ehkä niin kuin toisin tähän vielä sen uutena ajatuksena, että tätä asiaa voisi katsoa myös niin kuin koulukohtaisesti. Et sitten jos meillä voisi olla Joensuun kaupungissa se yleislinjaus, että tämä olisi niin kuin vähintään, että se 20 on se absoluuttinen yläraja, niin sitten kuitenkin koulut voisi siellä opetushenkilökunnan kanssa käydä keskusteluita siitä, että voisiko tiettyihin kouluihin tehdä linjauksen siitä, että se olisi vielä alle sen 20. Että jossain koulussa se vaikka olisi se 15. Tämä olisi mun mielestä niin kuin järkevää sen kannalta, että kouluissa olisi tasapainoista. Että se ryhmäkoot, jos ne voi olla pienempiä, lapselle parempia, opettajalle parempia, niin tehdään. Joo, hyvin yhteneväisiä ajatuksia on edellä puhuvien kanssa. Teija on ihan oikeasta tosiaan siinä, että on semmoinen suositus ollut näistä ryhmäkoista, mutta ne on vähän ehkä lipsuttu siitä, että arki monessa koulussa on sitä, että kyllä se on lähempänä 30 se ryhmäkoko kuin 20 ja sen takia just sen ylärajan asettaminen, että meillä olisi ihan linjaus, josta me ei saa poiketa, että se on se 20, niin siihen haluaisin pyrkiä. Mutta sitten tämä, mitä Ville sanoi, että sinne alaspäin me voidaan kyllä niin kuin joustaa ja katsoa vähän sitä oppilasainesta ja niitä erityisen tuen tarvitsijoita, mitä Pia siellä nosti, niin tässä sitten olisi sitä liikkumavaraa, mutta yläraja 20 ja se olisi jatkossa ei suositus, vaan ihan määräys, niin siihen pyritään. Ihanaa, että meillä nousi tosiaan täällä tämä luku 20, maaginen luku, koska se on myös OAJ:n ryhmäkoko suositus. OAJ:han linjaa niin, että 18 pitäisi olla meidän maksimikoko alkuopetuksen puolella ja 20 sitten muissa peruskoulun luokkaryhmissä. Mutta jatketaan vähän tässä peruskoulun tuen muutoksessa. Eli Joensuussa on oppimisen tuen päätöksiä tällä hetkellä perusopetuksessa enemmän verrattuna muihin kuntiin. Ja tosiaan 1.8.2025 tulee voimaan oppimisen tuen muutos, jonka mukaan yhdellä opettajalla saa olla kerrallaan vain 5 oppilasta, joilla on oppilaskohtainen tuen päätös. Uudistuksen toteutukseen kohdennetaan opetuksen järjestäjille 100 miljoonaa euroa pysyvää vuosittaista rahoitusta valtion osuuksina. Kuinka puolueesi huolehtii siitä, että lisärahoitus todella kohdennetaan koulutukseen sekä oppimisen tuen uudistuksen läpivientiin Joensuussa? Ja Atte voi aloittaa. No ensinnäkin pitää mainita, että tämä on hyvä asia ja erityisesti Joensuu ehkä hyötyykin muita kaupunkeja enemmän tästä. Ja tuo summa taitaa olla noin 2-3 miljoonaa euroa, mitä Joensuu tästä saa. Mutta miten sitten puolueet tai tulevat aluevaltuutetut voi niin kuin siitä varmistua, että se kohdistuu sinne, niin se vaatii sitä, että pystytään niin kuin ymmärtämään, että mitä sen budjetin taustalla on ja mitä sillä eurojen takana on, että mihin ne eurot kohdistuu. Tavallaan eli sen taloudellisen ymmärryksen lisäksi niin kuin se on se ensimmäinen asia siinä, mutta toinen asia on myös, että sitten tulee käydä niin kuin vuoropuhelua niin kuin koulujen ja opettajien kanssa ja myöskin huoltajien kanssa, että onko ne varat niin kuin aidosti kohdistunut sinne, minne sen kuuluukin. Joo, eli tosiaan Joensuussa on tulossa uudistuksia ja ainakin se näkyy sillä tavalla, että on tulossa 3 vuosiviikkotuntia lisää tuonne perusopetuksen puolelle ja sitten tukiopetustunteja on tarkoitus lisätä. Mä toivon, että niihin se menee niin kuin ihan suoraan se raha. Sen lisäksi on tulossa ilmeisesti about noin 400 tuntia erityisopetusresurssia, josta ei vielä tiedetä, miten se jaetaan kaupungin keskellä, niin
haluaisin, että sitä seurattaisiin tarkasti niin, että se aidosti menee se raha sitten sinne, minne se on tarkoitettu. Ja Joensuussa ylipäätään pitäisi lisätä erityisopetusresurssia. Sitten me tarvitaan kipeästi pienryhmiä, vaikka inkluusio on hieno sana ja hyvä asia monessa kohtaa, mutta kentällä on näyttäytynyt se, että hirveä tarve pienryhmille. Mitä juttelin oman puolueen valtuutettujen kanssa, niin he nosti mulle sieltä esille, että he olivat saaneet Joensuun talousarvion lisäyksen lisäresursseista ja siellä mainittiin 0,085 vuosiviikkotuntia per oppilas ja sen lisäksi erityisopetukseen, erityistilanteisiin ja TESin mukaisiin lisiin oli tulossa lisäystä. Eli juuri tuosta 0,0 jotain, niin siitä muodostui se reilu 400 tuntia, mikä Joensuulla on käytettävissä. Joo, no jos kysymys on teknisesti se, että kuinka puolue huolehtii siitä, että rahat menee siihen, mihin ne on tarkoitettu, niin tietenkin talousarvioneuvotteluilla ja strategiatyöllä. Ja tämähän lähtee niin kuin ainakin vasemmistoliitolle koulutus on ihan perusarvo. Eli siihen investoidaan, siitä ei säästetä. Tämän tulee olla se taloudellisen työn periaate. Ja tällä tavalla me pystytään varmistamaan juuri se, että ne rahat, mitkä tiettyihin asioihin panostetaan, niin ne myös sinne menevät. Sen lisäksi kaupungin johtamiseen totta kai tulee panostaa. Eli kuitenkin virkamiesvalmistelu on se, joka sitten on näiden niin kuin taloudellisten päätösten takana, joten pidetään huolta siitä, pidetään kaupunginvaltuustossa tavallaan strategisena painopisteenä se koulutus ja niin kuin tuen tarve koulutuksessa. Tällöin sen valmistelun pohjalla tulee olemaan se, että kaikki rahat menee oikein. Joo, samoilla linjoilla meillekin puolueena ja mulle itselle koulutus on ihan ehdottomassa erityissuojeluksessa kaikessa toiminnassa ja se tarkoittaa myös tätä oppimisen tuen muutosta. Meille tulee iso rahamäärä ja laki on vielä pikkusen avoin. Lainsäädäntö on sellainen, mihin pitää kiinnittää huomiota, että sinne ei jää porsaanreikiä, että kunnat voi tavallaan käyttää sitä rahaa väärin, vaan se pitää niin kuin määrittää tarkasti. Ja itse asiassa SDP yritti jo hallituksessa tavallaan tai oppositiossa siihen lakiin tarkennuksia ajaa, mutta hallituksen ja opposition voimasuhteiden takia se ei vielä onnistunut, mutta tavallaan meille prioriteetti on myös se, että se laki olisi sillä tavalla aukoton, että sitä rahaa ei sitten voi kohdentaa muualle kuin siihen oppimisen tukeen. Ja muuta, mitä tässä ehkä priorisoinnin ohella on hyvä huomioida, niin ehkä se, että mitä kentältä on kuulunut huolta, niin luokan opettajat kokee, että tämä uudistus ei välttämättä ihan pelkästään ole hyvä. Ne oppilaat on jatkossa siellä luokan opettajan hoidettavana ja onko heillä riittävästi osaamista siihen, että lähinnä semmoista tukea ja apua ja kättä pidempää heille myös. Joo, tässä on tämä maaginen 400 vilahdellut, eli käytännössä mitä sillä rahalla tulee saamaan, niin 20 uutta opettajan virkaa käytännössä voitaisiin sillä valtion osuudella perustaa. Toki voihan sitä kohdentaa vaikka lisää tunteina jo työsuhteessa oleville opiskelijoille, mutta sitten siellä tulee kaikki koulukyyditysasiat vastaan ja muut, että niin kuin saadaanko niitä aikataulutettua, eli yksinkertaisin ratkaisu olisi palkata uusia opettajia, jotka sitä tukea pystyisi sitten kouluissa tarjoamaan. Valtuutettuna haluaisin nähdä toki virkamiehiltä sit selkeän suunnitelman siitä, että kuinka nämä rahat aiotaan käyttää ja myös sit sen seurannan ja kuntarekryssä niitä uusia opettajan työpaikkoja auki. Kiitos. Ehkä päästiinkin vähän sen jo liippaamaan aiheeseen, eli opettajien töissä käymiseen. Hyvä aasinsilta tähän väliin, mutta tahdottaisiin seuraavaksi tiedustella, että mitenkä te tukisitte uusien opettajien kiinnittymistä ja jaksamista työssä. Ja tästä voisi sitten aloittaa Pia. No niin, olin laskenut oikein. No tietysti siinä uran alkuvaiheessa niin pitäisi olla hyvä tuki siltä
vastaanottavalta koululta. Se tietysti riippuu paljon siitä, että minne sattuu sen ensimmäisen työpaikkansa sitten saamaan, niin tämmöinen jonkunlainen mentorointimalli olisi varmasti ihan hyvä, koska siinä kun valmistuu koulusta, niin ei millään tavalla varmastikaan ole vielä valmis, eikä tarvitse olla valmis, vaan se työ kyllä sitten ja kokemus opettavat siellä matkan varrella. Toivoisi tietysti, että haastavassa työssä olevilla, etenkin erityisopettajilla, olisi mahdollisuus vaikka työn ohjaukseen, joka on äärettömän tärkeä asia, ja sitten myöskin täydennyskoulutus, että se on myös ongelma, että meillä tahtoo olla vähän silleen, että opettajat kyllä voivat kouluttautua, mutta se ei ole palkallista aikaa esimerkiksi, niin sen näkisin myöskin tärkeänä. Komppaan kanssa tätä mentorointimallia. Jokainen meistä, joka menee työelämään ammatista riippumatta, niin ne ensimmäiset vuodet voi olla vähän hapuilua, kun etsii sitä omaa ammatti-identiteettiä, ja varmasti opettajan työssäkin se, että minkälainen opettaja minä olen ja minkälaista johtoa minä siihen otan, niin tämä työyhteisön tuki on äärimmäisen kriittinen. Täytyy ottaa huomioon se, että tullaan suoraan koulusta eikä kukaan ole valmis, mutta myöskin jokaisen henkilökohtaisia näitä ominaisuuksia kannattaa huomioida. Opettajien hyvinvointiin ja työssäjaksamiseen vielä enemmän kannattaisi resurssoida. Joo, no, tässä on tietysti sanomattakin selvää, että jos me puhutaan opettajien sitoutumisesta niin kuin työhön, niin totta kai se koulu on silloin se, jonka niin kuin lähtökohtainen tuki on. Tämä tarkoittaa sitä, että me panostetaan siihen koulun johtamiseen, siihen, että opettajat, jotka sitten tavallaan, että se työympäristö on sellainen vastaanottava ja pystyy perehdyttämään uusia opettajia. Mutta ehkä sitten, jos kysytään vielä tarkemmin siitä, että kuinka sitä opettajien niin kuin kiinnittymistä tähän kaupunkiin voidaan lisätä, voidaan tarjota, niin on sillä, että pidetään nyt huoli, että meillä on niitä opettajien työpaikkoja täällä Joensuussa. Eli ei poisteta meidän lähikouluja, koska silloin meillä on niitä työpaikkoja. Just se, että ei tiivistetä myöskään turhaan sitä kouluverkkoa sellaiseksi, että meillä on vaan niin kuin muutamat koulut. Mä niin kuin näen sen, että myös alueellinen niin kuin monipuolisuus on tärkeää huomioida niin kuin tässä asiassa. Joo, eli siis nimenomaan resursseilla ja koulujen ylläpitämisellä. Loistavia puheenvuoroja kanssakollegoilta. Tuo resurssikysymys on kyllä semmoinen, mikä varmasti vaikuttaa ihan kaikkeen, niin sillä niin kuin opettajan arjessa jaksamiseen, että jos se työnteko on resursseista taistelua ihan vaikka näiden erityisen tuen päätöksiin liittyen, niin kyllä se vie kenen tahansa voimia. Eli meidän tehtävävaltuutettuina on pitää huolta siitä, että ne rahat kohdennetaan sinne koulutukseen ja pidetään siellä. Ei lähdetä esimerkiksi höyläämään juustohöylällä tuntikehystä ja niin edelleen. Mentorointimalli on mainittu, loistava esimerkki. Se on itse asiassa meillä Joensuussa osassa kouluissa käytössä. Esimerkiksi Nepenmäen koululla siellä nimetään jokaiselle opettajalle mentoriopettaja, joka varmasti auttaa siinä arjen työssä ja tukee kiinnittymään. Työehdot, työympäristö täällä on mainittu. Ehkä kesäajan palkkaus on myös semmoinen varmaan opettajia puhututtava ja ehkä niin kuin, taloudellista tilannetta helpottava asia, että me ehkä niin kuin valtakunnallisesti pitää ottaa siihen iso suunnan muutos, että saadaan tämä kesäajan palkkaus kuntoon. Tässä on viety jo sanoja suusta, mutta ehkä jotain vielä tähän lisätäkseni, niin myös sitten semmoinen aika kriittinen suhtautuminen näihin määräaikaisuuksiin ja työsuhteiden ketjuttamiseen, koska se kyllä vie myös niin kuin voimavaroja ja jaksamista ja totta kai heikentää kaupunkiin kiinnittymistä, jos sulla on tiedossa 9 kuukaudeksi töitä ja sitten taas et tiedä, että missä ollaan ja mitä tehdään sen jälkeen. Että, ja semmoista rohkeutta myös niin kuin työsuhteiden vakinaistamiseen. Toinen, mitä nyt tietysti haluaisin johtamisen ottaa tähän myöskin esille, eli johtajien osaaminen ja semmoinen inhimillinen johtaminen, että pystyisi ehkä niitä työntekijän tarpeita huomioimaan ja yksilöllisiä. Ja pakko sanoa myöskin, että onko pakko ottaa 6 vuotta silleen, että ekana vuonna eka luokka, toka luokka, kolmantena 3. luokka ja niin edelleen. Joo, ensinnäkin
mainittakoon, että on siis tehnyt työsitoutumisesta itse oma opinnäytetyön ja sen pohjalta voin todeta, että erityisesti ne ensimmäiset vuodet siihen työhön mennessä niin ammattiryhmästäkin riippumatta niin on kyllä hyvin kriittiset ja ne haavoittuvaisimmat. Eli kyllä meidän niin yhteiskuntana ja ylipäätään Joensuun kuntana niin tulee siis panostaa hyvän perehdytykseen ja niin kuin laadukkaisiin johtamiskäytäntöihin siellä koulussa. Tämä mentorointiohjelma oli, mikä tuli useammalta, niin ihan erinomainen ja pitäisi kyllä olla ihan joka alallakin käytössä jonkunlainen mentorointi. Totta kai sitten myös työohjaus, riittävät resurssit siihen koulutukseen ja nostetaan nyt esille vielä taas sopivat ryhmäkoot, että riittävän pieni luokka ja ei tämmöisiä suuria koulukeskittymisiä. Sitten on nostanut täällä meillä myös esiin, että on myös riittävä tukihenkilöstö siellä koululla, eli koulunkäyntiohjaajia, erityisopettajia, kaikki myös ihan tämmöiset tilaratkaisut. Eli kyllä se rakentuu siitä koko kokonaisuudesta tämä sitoutuminen siihen työhön. Joo, kiitos. No nyt kun mentorointimallista pääskin osa jo puhumaan, niin keskitytään siihen vielä hetki. Tosiaan osa meidän verrokkikunnista, esimerkiksi Jyväskylä, jossa on pulaa pätevistä varhaiskasvatuksen opettajista, pystyy tarjoamaan uusille varhaiskasvatuksen opettajille mentorointia. Ja tässä tosiaan tavoitteena on tukea työhön niin kuin asettumista ja sitoutumista ja mahdollistaa sitten ammatti-identiteetin ja työtaitojen kehittymiseen ja vahvistumiseen. Tulisiko Joensuussa ottaa käyttöön mentorointimallia? Millaisia hyötyjä tai haittoja siinä näkisit? Ja tämän saa sitten aloittaa Emilia. Kiitos. Ehdottomasti pitäisi olla käytössä. Siinä on monia hyviä puolia. Ensinnäkin helpottaa integroitumista siihen omaan työyhteisöön, helpottaa niitä ensimmäisiä haparoivia askelia ja tämä työntekijä ei jää yksin niiden omien fiilisten kanssa. Monellahan meillä on se, että onko tämä nyt vähän tyhmä kyssäri ja sitä saattaa pantata vähän liian pitkään, niin tämmöisessä mallissa ne saa suoraan pois ulos, siinä on rento meininki. Niitä huonoja puolia taas on, että jos se mentori ei ole sopiva siihen, se pitäisi kouluttaa niin, että osaa ottaa huomioon sen, että ihmiset on erilaisia ja varsinkin, että jos on virkaiässä iso ero, niin ne näkemykset voi erota, että pystyy huomioimaan tämän. Ja myöskin se, että ketään ei voi sitten pakottaa myöskään mentoriksi, että jos ei halua siihen. Joo, tämä on aina ilo, kun saa olla kokoomuslaisen kanssa samaa mieltä, niin todennäköisesti meidän välissä olevillakin on samoilla linjoilla. Eli ehdottomasti pitäisi ottaa. Tämä tarkoittaa sitä, että opiskelijan valmistunut opettaja pääsee tutustumaan sen koulun niin kuin ihan niihin realistisiin työoloihin. Tämä olisi mun mielestä erittäin hyvä, että tämä ei olisi vaan ja ainoastaan niin kuin perusopetuksessa ja toisella asteella, vaan myös niin kuin varhaiskasvatuksen puolella käytössä. Huonoja puolia mä en sinänsä näe silloin, kun se on toteutettu oikein, eli nimenomaan se johtaminen ja ne mentorit ovat niin kuin laadukkaasti koulutettuja, niin silloinhan tämä on niin kuin suora onnistuminen. Joo, jatketaan Ville-Vekan kanssa yhteistä linjaa. Olen ihan samaa mieltä. Niin kuin tuossa aikaisemmassa puheenvuorossa sanoinkin, niin meillä on koulupuolella tätä mentorointimallia jo hyödynnetty. Nepenmäen koulussa esimerkiksi tosiaan kaikille opettajille vuoden alussa aina semmoinen oma mentori nimetään. Ja se on perustunut nimenomaan siihen, että ehkä se oma esihenkilö on muissa arjen asioissa läsnä, mutta mentorin kanssa tehdään yhdessä kirjauksia, täytetään vaikka erityisen tuen päätöksiä ja muuta semmoista työajan seurantaa, vaikka arkisia juttuja ja sparrailua ja sitä mentorointia. Ja erittäin kannatettava idea myös varhaiskasvatuksen puolelle. Just niin kuin ehkä mitä Ville-Pekka vähän sanoitkin, että tämä ei niin kuin korvaa sitä esihenkilötyötä tai sitä sinun lähiesihenkilöä, vaan hänen pitää olla edelleen myös läsnä, että mentori ei varsinaisesti ole sitten siihen koulutettu. Ja tietysti huolehditaan se, että sillä mentorillakin on aikaa tehdä sitä siellä omaan työn lomassa. Mutta kannatan lämpimästi. Olla samaa mieltä edellisten puhujien kanssa. Perusopetuksen puolelta minulla on sellainen käsitys, että se on lähes kaikissa peruskouluissa on jo
käytössä ihan yksittäisiä kouluja, missä ei ole. Ja siitä on hyviä kokemuksia Joensuussa ja ehdottomasti sinne varhaiskasvatukseen myös tämä käyttöön. Ehkä riskinä näen sen, että varhaiskasvatuksen opettaja on niin vahvasti siinä lapsiryhmässä kiinni, eli se vaatii kyllä sitä, että se henkilöstömitoitus on aidosti ja oikeasti riittävä, eikä kuormita sitten taas sitä, että jostain muusta ryhmästä tarvitaan joku sinne, ja se tapahtuu nukkariaikaan, jolloin pitäisi tehdä vasukeskusteluja ja kaikenlaista suunnittelua ja muuta, että niin kuin miettiä se resurssointi. Ja ymmärtääkseni se korvaus, mitä mentorille maksetaan, niin se on verrattain pieni, ehkä 20 euroa kuukaudessa tai jotain, että myös sitten se kohtuullinen korvaus mentorille. Joo, eli on myös samaa mieltä, niin kuin tuossa aikaisempaan kysymykseen vastasin, niin kyllä tämmöinen mentorointi pitäisi olla käytössä ihan alasta riippumatta, erityisesti kyllä opetuksessa ja varsinkin siellä varhaiskasvatuksessa myös. Ehkä siis kustannuksiltahan tämmöinen mentorointiratkaisu niin kuin on hyvin matala, ja jos sillä pystytään todistetusti sitten myös parantaa tätä niin kuin työhön sitoutumista, niin ehdottomasti se vaan niin kuin on pelkästään hyvä asia. Että oikeastaan ainoa vaan, mitä siinä sitten niin kuin voi olla mahdollisesti haitallisia piirteitä on, että se ajankäyttö on tosiaan sitten pois siitä varsinaisesta työstä tällä mentorilla, eli se lisää mahdollisesti hieman sitä hallinnollista työtä tai sitten sitä työtä, että milloin esimerkiksi varhaiskasvatuksen opettaja on poissa sitten sen lapsen luota, mutta ehdottomasti kyllä kannatan. Joo, helppo tässä kanssa kompata kaikkia, eli olen ihan samaa mieltä, mutta luulen, että osa opettajista kokisi tämän taakkana, eli lisätyönä siihen oman työn ohelle, ja sen takia sen pitäisi ehdottomasti olla vapaaehtoista. Ja se, että se olisi vapaaehtoista ja siihen saisi innokkaat ilmoittautua ja ehkä saisivat siitä asian kuuluvan korvauksen, niin se takaisi, että se mentorointi olisi sitten tasalaatuista kaikille. Tuossa vähän aikaa sitten liipattiinkin jo vähän kouluverkkoa ja keskittämistä, mutta me ollaan myös tuossa katsottu tätä opetusverkkosuunnitelmaa kaupungin osalta, ja sieltä on aika paljon näitä pienempiä päiväkoteja menossa niin sanotusti vasaran alle, niin kuinka te noin niin kuin mahdollisesti tulevina kuntapäättäjinä varmistaisitte, että isoissa varhaiskasvatuksen yksikössä on riittävät resurssit päivän jokaisena hetkenä? Ja entäs sitten näissä samaisissa suurissa varhaiskasvatusyksiköissä voidaan taata jokaiselle lapselle riittävän tilan piha-alueella ja myöskin piha-alueiden monimuotoisuus? Ja tähän kysymykseen vastaamisen voi aloittaa sitten Ville-Pekka. Joo. No, tämä on taas nimenomaan nyt, en halua mitenkään arvostella kysymystä, mutta tämähän on tosi tekninen ja niin kuin talouteen keskittyvä kysymys. Eli tässä tullaan taas kyseeseen siitä, että millaisia oikeasti strategisia ja talouspoliittisia arvovalintoja valtuusto tekee, koska yllättäen niin kuin kaikessa päätöksenteossa, niin tässähän on kyse rahasta. Eli nimenomaan palaan ehkä vähän, niin kuin en halua kuulostaa rikkinäiseltä niin kuin puhelimelta tai levyltä, mutta palaan niin kuin siihen, että koulutuksen resurssit, ne on pidettävä yllä. Ja on ehkä niin kuin sitten vielä lähtisin silti kyseenalaistamaan sitä, että me tarvitaan myös näitä niin kuin pieniä päiväkoteja, ne ovat niin kuin se hyöty ja voima, että se palveluverkko on mieluummin laaja kuin keskitetty. Eli yksinkertainen vastaus kysymykseen: resurssoimalla ja strategisella työllä, että nämä on arvoja meille, eikä niin kuin vaihtoehtoja. Joo, kiitos. Isoissa päiväkodeissa en niinkään ole siitä työntekijäresurssista huolissani. Meillähän on siellä tarkat lait, lakiin säädetty mitoitus, minkä verran aikuisia pitää olla. Ja isossa päiväkodissa se henkilöstö liikkuu joustavasti ryhmien välillä, ja siellä on aina omat resurssityöntekijät, ketkä on siellä paikkaamassa sitä vajetta tarvittaessa. Pienissä päiväkodeissa tämä ongelma oikeasti on todellisempi sen takia, että me joudutaan aina etsimään uusi sijainen
kokonaan sen päiväkodin ulkopuolelta, jos joku työntekijä sairastuu. Eli se on itse asiassa vähän haastavampaa ja siitä niin kuin meidän pitää pitää huolta, että meillä on kaiken kokoisissa päiväkodeissa se resurssi. Me tarvitaan ehkä enemmän näitä kiertäviä resurssityöntekijöitä päiväkoteihin, varhaiskasvatukseen, että se voidaan turvata. Eli isoissa päiväkodeissa se oikeasti joustaa paremmin ja monesti sille lapselle tuttu viereisen ryhmäaikuinen on se sijainen. Mutta kuten Ville-Pekka sanoi, niin nämä on myös arvoihin sidottuja asioita, eli näitä meidän pitää pitää meidän kaikessa päätöksenteossa yllä. Joo, olen käynyt varmaan jokaisessa Joensuun päiväkodissa, lähes kaikissa Pohjois-Karjalan päiväkodeissa myös työni puolesta ja olen tehnyt sellaisen havainnon, että se yksikön koko ei kerro siitä työntekijöiden hyvinvoinnista tai pahoinvoinnista tai laadukkaasta pedagogiikasta, että kyllä siellä on niin kuin johtamisella tosi iso merkitys. Ja mitä mä peräänkuulutan, niin on tietysti nyt taas nämä resurssit ja riittävä väljyys työvuorosuunnittelussa, mutta myös niille yksiköiden johtajille riittävä autonomia, eli että heillä olisi niin kuin mahdollisuus sen niin kuin oman yksikkönsä sisällä suunnitella. Mutta sitten oliko siellä jotain piha-alueista, kysyittekö myöskin? No siihen mä totean vaan, että henkilöstö, loppukäyttäjät mukaan aina kun uutta rakennetaan, niin silloin saadaan sitä, mitä tarvitaan. Joo, eli no, totta kai niin kuin, kuten varmaan kaikki tietää, niin keskustahan kannattaa pieniä päiväkoteja ja riittävän pieniä myös niin kuin luokkakokoja, eli mennään tähän mitoituskysymykseen myös, kun puhutaan resursseista, että henkilöstö tulee olla suhteutettuna siihen lasten määrään, ei neliöiden määrään. Ja sitten tähän suunnitelmallisuuteen, niin kyllähän niin kuin suurempiakin päiväkoteja voi olla, mutta missä on enemmän lapsia ja henkilökuntaa, mutta silloin se vaatii myös sitä suunnitelmallisuutta siltä päiväkodin johdolta, muun muassa päivärytmin puolesta, että miten lepo on ajoitettu, miten ruokailu on ajoitettu ja miten se lasten ulkoilu on ajoitettu. Ja nyt kun mentiin tähän niin kuin piha-alueeseen, niin totta kai kaupunki voi siihen osallistua tai niin kuin vaikuttaa esimerkiksi kaavoituksen puolesta, että missä se päiväkoti sijaitsee. Onko se esimerkiksi jonkun lähimetsän varrella, että niin kuin lasten ulkoilu voitaisiin järjestää sille, että osa on siellä päiväkodin pihalla ja toista vaikka metsäretkellä? Joo, itse komppaan edellisiä kanssa siinä, että kyllä tämä on myös arvovalinta, että minun mielestäni ehdottomasti päiväkodin kuuluisi olla tai ylipäätään päivähoidon lähipalvelu lapsille. Eli ei me voida kaikkea päivähoitoa keskittää isoihin yksiköihin kauas siitä, missä meidän lapset asuvat. Ja sitten taas, jos nähdään järkeväksi näitä isoja yksiköitä rakentaa, niin mun mielestä myöskään tämä yksikkö sinänsä ei ole ongelma. Meillä on paljon esimerkkejä, että suurestakin yksiköstä on saatu toimiva. Esimerkiksi Karsikon koulussa käy 350 lasta päivittäin opiskelemassa, mutta ei koskaan uskoisi, että siellä on niin paljon lapsia yhtä aikaa. Ja siinä näkisin avaintekijänä olevan se, että me opettajat saatiin olla mukana koulun suunnittelussa, eli komppaan Teijaa tässä, että alan ammattilaisia sinne suunnittelemaan niitä omia työskentelytiloja. Tätä arviota just kannattaisi tehdä päiväkotikohtaisesti ja miten näissä aikaisemmissa puheenvuoroissa sanottiin, niin selkeästi se avain on siinä, että osallistetaan henkilökuntaa mukaan siihen, että mitkä ne tarpeet on ja miten saadaan toimimaan parhaimmalla tavalla. Toinen ehkä pointti, minkä haluaisin ottaa esille on se, että kun mainittiin tästä lainsäädännössä, kun on mitoitus lapsia per hoitaja, niin ehkä sitäkin voisi kehittää vielä siihen suuntaan, toki ei kunnallisella tasolla tätä päätetä, mutta että se olisi ryhmäkohtaista ja lasketaan koko päivän aikana. Ja tärkeä resurssihan on henkilöstö, joka on paikalla, niin ehkä just näitä sijaisia olisi laajempi lista kokoaikaisia varahenkilöitä, että ihmisillä on eri tarpeet, jotkut haluaa tehdä osa-aikatyötä ja tätä kautta saataisiin heitä lisättyä. Jes, hei, en tiedä, miten meidän tosiaan
Paneelisti tietää, mutta siis Joensuussahan on verrokkikuntiin nähden enemmän yksityisiä varhaiskasvatuksessa olevia lapsia ja yksityiset varhaiskasvatuslaitoksethan tosiaan saa olla voittoa tavoittelevia, niin meidän opiskelijoilla on vahva huoli siitä, että miten siellä sitten se resurssointi tapahtuu. Mutta jatketaan tässä nyt perusopetuksen puolelle tästä peruskoulujen lakkautusaiheesta. Eli Joensuussa, kuten monessa muussakin kunnassa, alueen lapsimäärät tulevat laskemaan tulevaisuudessa. Jo nyt Joensuussa on lakkautettu useita kouluja. Millaisin toimin tukisitte kasvatustieteiden opiskelijoiden mahdollisuuksia jäädä Joensuun alueelle valmistumisen jälkeen? Me tiedetään tosiaan, että meillä on paljon esimerkiksi luokanopettaja-opiskelijoita, jotka on Joensuun alueelta, mutta täällä on todella haastavaa saada virkaa tai sitten ihan vaan siis viran sijaisuutta tällä hetkellä. Ja Anni voi aloittaa. Oi anteeksi, sinne meni puhelin. Kiitoksia. Tämä on hankala aihe. Meidän lapsimäärä on vähentymässä, mutta opettajia koulutetaan ja tarvitaan opettajia lisääkin. Minä paljon mietin tähän sellaisia avauksia, että millä me voidaan hyödyntää meidän kasvatusalan ammattilaisten osaamista jatkossakin. Tämmöistä tiimiopettajamallia, ehkä yhteisopettajuus on toinen termi, millä sitä on puhuttu, niin sitä on kokeiltu ainakin joissakin kouluissa, Joensuussakin jo, ainakin Utrassa siitä on tosi hyviä kokemuksia, eli se, että erkka-opettaja ja luokanopettaja yhdessä on vastuussa siitä luokasta. Se vähentää oppilaan siirtoja ryhmästä toiseen ja toki niin kuin antaa sitä tukea enemmän, kun siellä on 2 opettajaa. Tämä voi olla yksi, mitä meidän pitää vahvistaa. Totta kai meidän pitää myös niin kuin työllistymistä vahvistaa. Kaupunki voi tukea erilaisilla työllistymistoimenpiteillä tukemalla yrityksiä, että me voidaan palkata työvoimaa enemmän ja saada opettajille niitä työkokemuksia. Ja hyvinvointialueen yhteistyö on myös yksi, missä on varmasti paljon mahdollisuuksia. Kukaan ei äänestä mua nyt, kun mä sanon näin, mutta pitää muistaa tietysti, että Itä-Suomen yliopisto ei kouluta opettajia ainoastaan Joensuun kaupungin tarpeisiin, vaan laajemminkin Itä-Suomeen. Ja kyllä mä haluaisin nuoria valmistuvia rohkaista myös. Nyt mä nuoleskelen keskustaa lähtemään tuonne syrjäseuduille ja pienemmille paikkakunnille myös. Ja ehkä jossain päin Suomeen voi olla tilanne myös, että opettajista on jopa ihan pulaa. Ja tietysti väestön kehitys on samansuuntaista koko Suomessa, että eihän me olla niin kuin Joensuu suinkaan yksin tämän syntyvyyden kanssa niin kuin helisemässä, että pitkällä aikatähtäimellä myös niin toki opettajakoulutusmäärät pitää pystyä suhteuttamaan myös sitten siihen tulevaisuuden tarpeeseen. Joo, totta. En tiedä, menkö nyt ansaan tässä, mutta sanon kuitenkin tuo sama, että sen työuran tosissaan voi myös aloittaa niin kuin maakunnista tai kunnista, tai miksei noista pitäjistäkin. Että kyllä siellä ihan yhtä lailla opettajia tarvitaan, kuten myös täällä Joensuunkin kouluissa. No, ja ylipäätään siis voisi sanoa, että alueestahan niin kuin on tehtävä, Itä-Suomesta on tehtävä houkutteleva, että esimerkiksi niin kun, tässä nyt vaikka mennään ehkä vähän valtakunnan politiikkaan, niin keskustahan kannattaa muun muassa tätä alueellista opintolainahyvitystä esimerkiksi tänne, että voitaisiko me esimerkiksi harkita, että se kohdennettaisiin niin kuin tänne Itä-Suomeen, tai tehtäisiin sellainen pilotti, että se olisi vaikka täällä niin kuin varhaiskasvatuksen alaa opettele, tai miksei vaikka niin kuin alalle, mutta semmoisella, että missä tarvetta kuitenkin on. Ja en nyt tiedä, muista ihan miten se kysymys oli täysin muotoiltu, mutta kuitenkin niin kuin on myös, korostan tätä alueellista houkuttelevuutta, että tänne halutaan jäädä, ensinnäkin pitää näitä työpaikkoja ja myös esimerkiksi mahdollisia asumisratkaisuja niin kuin tänne jääville opiskelijoille. Hyviä kommentteja. Tuossa mulla jäi erityisesti mieleen tuo teidän kommentti, että kyllä on vähän samoilla linjoilla, että jos meillä lapsia on vähän, niin ei me määräänsä enempää voida Joensuuhun opettajia palkata. Mutta täytyy muistaa just nämä syrjäisemmässä sijainnissa olevat pitäjät, sinne nimittäin opettajia tarvittaisiin tosi kipeästi. Ja mun mielestä tänään kun kävin tuolla Kuntarekryn sivuilla, niin en tiedä onko ihan väärässä, jos huomasin sieltä tällaista, että Outokummussa olisi esimerkiksi tehty tällaista, että on avattu 2 vuoden määräaikaisia työsuhteita, niin sekin voisi olla nuorelle opettajalle jo semmoinen vähän pidemmän
ajan työpätkä, mikä toisi vähän turvallisuutta tulevaisuuteen, että olisi tiedossa ainakin sitä työtä vaikka 2 vuodeksi eteenpäin ja siihen oli sitten vielä 2 vuoden kesälomat päälle, niin uskon, että se on Outokummulta nyt aika hyvä valtti ja veto. Mä lähtisin katsoa tätä kysymystä kaikkien alojen opiskelijoiden kannalta, eli mikä saa ihmiset jäämään Joensuuhun, perustamaan täällä perheen, nostamaan sitä lapsien määrää, mikä sitten myöskin nostaisi koulujen määrää ja opettajille olisi enemmän töitä. Eli tehokkaammalla työllisyyspolitiikalla, eli tuetaan yrittäjyyttä ja innovoimista, erityisesti vihreä siirtymä on semmoinen, mistä me voitaisiin saada strategista etua koko Joensuulle. Joo, totta kai kun puhutaan sitten tämmöisestä niin kuin sitoutumisesta ja kaupunkiin jäämisestä, niin silloin tullaan niin kuin elinvoimakysymyksiin. Eli sitten se on se alueellinen elinvoima. Täällä kun on puhuttu niin kuin just näistä syrjäseutujen kouluista ja muista, mä sanoisin, että yksi semmoinen iso juttu olisi julkinen liikenne. Että mä muistan, että vaikka mun yläkouluopettaja, mä oon Nurmeksesta kotoisin, joka on tuossa 130 kilometrin päässä, niin mun yläkouluopettaja kävi Joensuusta siellä töissä. Ja tämä nyt ei ole ehkä välttämättä kaikille se todellisuus, jota haluatte elää, mutta miettikää vaikka jos olisi tosi kattava hyvä junavuoro sinne niin kuin päivisin, että se sopisi niin kuin, aikoihin. Eli tällaisia niin kuin, ideoita voi miettiä muihinkin kouluihin, että se ei ole vain Joensuussa, mutta totta kai se, että sitä kouluverkosta ei karista ja pidetään se niin kuin sellaisena vahvana, niin se, että silloin niitä työpaikkoja ja tarpeita on. Ja sittenpä nyt tässä tällaisen avauksen, että mun mielestä kun on hyvää tutkittua tietoa nelipäiväisestä työviikosta, joka voi avata niin kuin näitä paikkoja, niin silloinhan sitä työvoimaa tulee luonnostaan. Kiitos näistä puheenvuoroista oikein kovasti. Päästiin jälleen kerran, liipattiin jo seuraavakin aihetta välissä, mutta pompataan vielä työelämästä takaisin opiskelijoiden elämään hetkeksi. Hallitus suunnittelee leikkaavansa merkittävästi asumisen rahoittamis- ja kehittämiskeskus ARAn rahoitusta, joka on merkittävä opiskelija-asuntojen rakentamisen rahoittaja. Joensuun alueella opiskelijoiden asuntotilanne on perinteisesti ollut haastava. Alueen vuokrataso on aika korkea ja opiskelijoiden saamat tuet ei niinkään. Millä tavoin te lähtisitte varmistamaan, että kohtuuhintaisten asuntojen saatavuus Joensuussa on kunnossa ja tulisiko kunnan tukea opiskelija-asuntorakentamista? Ja tämän voi sitten aloittaa vaikka Teija. Minulla ole tähän oikeastaan muuta sanottavaa kuin, että kyllä täytyy kunnan rahoittaa näitä asumista ja toki kaavoitus sillä tavalla, että vuokra-asumista on jokaisessa kaupunginosassa ja jokaisella alueella tarjolla. Joo, tämähän on ihan suoraan semmoinen asia, että kyllä mihin kunta voi niin kuin vaikuttaa. Ensimmäisenä on, että voi antaa tonttimaata opiskelija-asuntojen rakentamiseen. Voidaan antaa myös esimerkiksi hyviä lainaehtoja yksityisille yrityksille, jotka rakentaa opiskelija-asunnon tai opiskelijan niin kuin tämmöisen kerrostalon esimerkiksi yliopiston läheisyyteen. Ja kyllähän kunta voi myös itse omistaa tai opiskelija-asunnon ja sitä kautta varmistaa riittävän edullisen vuokratason opiskelijoille. Ja kyllähän tämä opiskelija-asuminen meillä Joensuussa kuitenkin ihan varsin hyvät perinteet, että mitä vaikka vertaa tuonne minun opiskelijakaupunkiin Kuopioon, että täällä niin kuin on ollut hyvä tilanne ja meidän pitää myös pitää se sellaisena ja parantaa totta kai. Joo, olen ihan samaa mieltä kuin Atte. Eli eipä ole hirveästi tähän muuta sanottavaa kuin, että pidän asiaa tärkeänä, onko ne keinot sitten mitkä, niin onko se rahan antaminen vai niitä, mitä tässä edellä on mainittu, mutta opiskelijoita me tarvitaan, opiskelijat pitää meidän kaupungin virkeänä ja mukavana paikkana asua. Ehdottomasti pitäisi tukea sitä, voin sanoa ihan omasta kokemuksesta nyt, kun aloitin syksyllä täällä Joensuussa ja sain asunnon vasta tammikuussa, niin se teki tänne asettautumista hieman haastavaksi. Just tätä, että jengi valuu muualle tai ei ylipäätään muuta opiskelupaikkakunnalle asumaan.
vaikeuden saada asuntoa tai sen hinnan takia. Et siinä voitaisiin käyttää, että on riittävä tonttivaranto tuettuun asumiseen ja kevyet kaavamääräykset. Joo, tässä on tullut tietenkin nyt sitä, että tarvitaan asuntoja ja niihin tulee resurssoida. Okei, miksi niihin tulee resurssoida? Niin mun mielestä meidän pitää katsoa tätä, että on ihan yhteiskunnallinen niin kuin valtiotasoinen perustehtävä varmistaa, että jokaisella ihmisellä on koti. Ja tämän tulisi niin kuin olla semmoinen arvo, mistä kukaan ei niin kuin kysele kahta sanaa, joten tällöin se resurssointi on jo automaattisesti perusteltua resurssointi rakentamiseen, resurssointi niiden asuntojen laatuun. Yksi semmoinen juttu, mitä opiskelija-asuntoihin voidaan tehdä ihan konkreettisesti, niin asetetaan vuokrakatto, eli tietty raha, se kannattaa niin kuin tietysti laskea, että mikä se sitten olisi hyvä, mutta sen yli se vuokra ei saa mennä. Ja mä oon sitä mieltä, että Suomen hallituksen tulisi asettaa tämä myös yksityiselle puolelle. Että ei voi olla vaan niin, että meillä asunnottomuudesta tulee ongelma. Joo, samaa mieltä. Helppo jatkaa tuosta Ville-Vekan puheenvuorosta, että kunta tosiaan voi ottaa johtajuuden tässä hintakaton laatimisessa. Meillä on tällä hetkellä sellaiset vuokramarkkinat Joensuussa, että ne yksityiset tuotot menee aika lailla sinne asuntosijoittajien taskuun ja sen takia me tarvitaan tähän myös sitä kunnan roolia. Pakko jakaa hauska knoppitieto tuolta valtuustosta. Joulukuun valtuustossa yhtenä talouden sopeuttamistoimenpiteenä tehtiin päätös, että Joensuun Ellit ja Joensuun kodit fuusioitetaan yhdeksi yhtiöksi. Jatkossa meillä ei siis enää ole sitten omaa opiskelija-asuntosäätiötä ja SDP-ryhmä oli ainut noissa ryhmien välissä neuvottelussa, jotka tätä vastusti, eli meille olisi tärkeää edelleen se, että meillä olisi oma opiskelijoiden asuntoyhtiö, että meillä on niitä opiskelija-asuntoja opiskelijoille tarjolla, mutta tämä on ehkä edelleen semmoinen, mikä nostaa myös sitä arvovalinnan ja tavallaan politiikan tarvetta. Pidetään opiskelijoiden ääntä yllä ja huolehditaan siitä, että niitä asuntoja heille on jatkossakin tarjota. Hei, kiitos paljon näistä mahtavista vastauksista. Seuraavana jatketaan meidän korkeakouluopiskelijoiden hyvinvoinnin pariin. Me tiedetään, että psyykkinen pahoinvointi on edelleen suuri haaste ja mielenterveyden syyt ovat suurin syy pitkille sairauspoissaoloille niin työelämässä kuin opinnoissa. Millä tavoin te tukisitte opiskelijoiden mielenterveyden edistämistä sekä hyvinvointia niin opiskeluaikana kuin siirtymässä työelämään? Ja Atte saa aloittaa. Joo, voin ihan ensimmäisenä sanoa, että voin vahvistaa ihan tämän oman työni kautta tämän huolen ja mielenterveyspalveluiden lisääntymisen ja kysynnän kasvamisen, että on tosiaan tuossa Ylioppilaiden terveydenhoitosäätiössä töissä ollut. No eka nyt ihan pakko sanoa tästä valtakunnan politiikasta, että kun asetettiin vaikka tämä terapiatakuu niin kuin 23-vuotiaille, niin vaikka tämä nyt menee taas tuonne valtion puolelle, niin meistä kukaan varmaan usko, että nuoren aikuisuuden haasteet päättyy juuri 23 ikävuoteen, vaan se pitäisi ulottaa kyllä vanhempiinkin ikäluokkiin. Sitten kun mennään ihan konkreettisiin asioihin, niin totta kai niin kuin YTHS:llä on iso merkitys, sinne pitää saada mielenterveyspalveluihin resursseja, ja sitten, että tämmöistä vielä käytännönläheisempää asiaa, niin opiskelijajärjestöillä on iso vaikutus, ja kaupungilla myös sitten siinä mielessä, että siellä on uskoa tulevaisuuteen, että on näitä työpaikkoja sekä varhaiskasvatuksessa että opetuksessa. Joo, tosi tärkeä aihe. Hienoa, että YTHS on vieläkin olemassa. Se oli myös silloin 30 vuotta sitten. Ja silloin koin kyllä itse ainakin, että sain sieltä hyvin apua. Toivottavasti se toimii tänäkin päivänä. Mulla ei ihan semmoista ajantasoista tietoa nyt ole tästä, että missä jamassa on opiskelijoiden terveydenhuolto tällä hetkellä. Mutta ihan samoja ajatuksia oli mitä Atella, että terapiatakuu ei todellakaan katso ikää, eli sinne hoitoon on päästävä silloin, kun se tarve on. Ja tästä mulla on itse opiskeluajoilta omakohtaista kokemusta. Opiskelin silloin, kun lapset oli pieniä ja uuvuin siinä perheen ja opiskelujen tiimellyksessä, niin pidän erittäin tärkeänä asiana, että sitä apua saa silloin, kun sitä tarvitaan, niin se säästää hurjasti jatkossa.
No ensinnäkin pitää löytää ne juurisyyt, että mistä pahoinvointi johtuu, ja toki näitä on useita eri polkuja, mitkä siihen johtaa, ja ennaltaehkäisevä työ on se kaikkein tärkein. Ja toki kaikkea ei voi mitata rahassa, mutta jos lähdetään nyt tälle rahapolulle, niin se on helvetin paljon halvempaa hoitaa ennen kuin ne ongelmat lähtee eskaloitumaan. Eli se ennaltaehkäisevä on se kaikkein tärkein ja kriittisen alue, missä siihen pitää puuttua. Ja totta kai silloin, kun on myös ne ongelmat vakavemmin päälle, niin jokaisella pitää olla pääsy mielenterveyspalveluihin. Joo. Tämä on silleen itselle tärkeä aihe. Aloitin tuossa viime syksynä psykologian opinnot ja tavallaan sitä kautta niin kuin haluan, että nämä asiat on totta kai niin kuin esillä siellä aluevaltuustoissa, mutta myös kunnanvaltuustoissa. Täällä lähtee siitä, että mielenterveyspalveluiden ihan lähtökohtainen kysymys tulisi olla se, että sinne pitäisi päästä ilman ajanvarausta. Ja tämä on niin kuin semmoinen ihan yksinkertainen perusarvo, koska kohdellaan niin kuin mielenterveydenkin niin kuin haasteita samalla tavalla kuin me kohdellaan vaikka sitä, että mulla on nyt murtusjalka. Sitten, eli palvelut kuntoon, ja siihen on perusteltu resurssointi. Sitten mä sanoisin, että ihan tämmöiseen yksinkertaiseen yhteisöllisyyteen panostaminen. Mä sanoisin, että se on nimenomaan ollut pandemia-aika, joka tätä niin kuin ongelmaa on kiihdyttänyt ja niin kuin tuonut enemmän esille. Kaupunki voisi panostaa siihen, että meillä olisi opiskelijoillekin niin kuin kohtaamispaikkoja konkreettisesti, jossa niin kuin päästäisiin tapaamaan ja niin kuin luomaan sitä sen yhteisön kautta, että on ihan tämmöistä niin kuin juuritason työtä, jota voidaan niin kuin hyödyntää. Täällä on taas mainittu ihan loistavia kommentteja tuosta YTHS:n toimivuudesta ja tärkeistä mielenterveyspalveluista, mutta ehkä yksi olennainen asia, mikä siihen jaksamiseen ja kuormittumiseen vaikuttaa, on taloudellinen pärjääminen. Ja kyllä minusta siinä Kelan opintotuki, tulorajojen joustavuus on ihan avainasemassa. Jos ne tulorajat olisi vähän joustavammat, ne kannustaisi ehkä siihen työllistymiseen, jo siihen, että voi rahoittaa opintoja ja työntekoa yhtä aikaa, vähentäisi niitä takaisinperintöjä ja sitä semmoista huolta siitä, että onko tienannut liikaa, niin varmasti vaikuttaa kunkin jaksamiseen ja työelämän kiinnittymiseen merkittävästi. Nyt tuli hyvää tekstiä sekä oikealta että vasemmalta. Ehdottomasti ennaltaehkäisevien palvelujen ja juurikin tämän niin kuin yhteisöllisyyttä lisäävien. Mä niin kuin lähtisin rakentamaan sitä pahoinvoinnin syventymistä tai lisäämään sitä hyvinvointia niin kuin näistä näkökulmista. Totta kai niin kuin, sitten kun niitä ongelmia on jo tullut, niin terveydenhuollon palveluiden on oltava myös kunnossa ja juurikin esimerkiksi tämä, että ilman ajanvarausta palvelujen piiriin pääseminen, niin kannatan lämpimästi, mutta kaupunki voi esimerkiksi tukea monipuolisia harrastusmahdollisuuksia tarjoamalla tiloja nuorille aikuisille ja niin edelleen. Kiitos. Sen verran kysellään tarkennusta tähän äskeiseen teemaan, että hyvinvointialueet kun astu voimaan, niin osa koulun henkilökunnasta siirtyi hyvinvointialueiden työntekijöiksi, esimerkiksi koulupsykologit, lääkärit ja kuraattorit, niin millä tavoin te lähtisitte tukemaan kuntien ja hyvinvointialueiden yhteistyötä erityisesti kouluissa saatavien palveluiden näkökulmasta? Ja tähän vastaamisen voi aloittaa Pia. Tämä on tosi vaikea kysymys, koska jotenkin meillä ainakin tuolla töissä niin koettiin tämä tosi raskaana asiana, että meidän kuraattorit ja psykologit yhtäkkiä, sanon nyt suoraan, se tunne siellä kentällä oli, että heidät vietiin meiltä, vaikka eihän se vissiin näin pitänyt mennä, mutta näin se käytännössä on siellä koulussa näkynyt. Mulla ei ole tähän mitään taikakeinoa. Tätä yhteistyötä pitää nyt lähteä vaan entisestään kehittämään ja tavallaan ajattelemaan ihan uudella tavalla. Että mä ehkä opettajana mietin tätä vähän liikaakin siitä näkökulmasta, miten meillä on asiat ollut ja miten ne on saatu toimimaan. Ja nyt pitäisi niin kuin kääntää uusi lehti. Mielenkiinnolla kuuntelen, mitä hyviä ideoita teillä muilla on.
Todella vaikea kyssäri ja ehkä just tässä se yhteistyön korostaminen, kuunnellaan niitä kouluja. En osaa sen kummemmin tähän vastata. No niin, tämähän on kiva, että päästään tavallaan tähän hyvinvointialueasiaan. Mun mielestä ihan lähtökohtaisesti, kun me puhutaan hyvinvointialueista, niin me puhutaan yksiköistä, jotka ovat pääasiassa valtiollisen rahoituksen takana ja on valtion tehtävä varmistaa, että hyvinvointialueet voivat tehdä ne palvelut, joita ne tuottavat. Koulupsykologikysymyksessä esimerkiksi, niin mitä hyvinvointialue voi tehdä, niin on se, että me määrätään se mitoitus sille, että kouluissa on oltava, vaikka niin kuin jokaisessa koulussa on oltava koulupsykologi esimerkiksi, ja sen jälkeen me osoitetaan sille rahoitus ja me voidaan ihan yksinkertaisesti tuoda sitten esiin se, että valtion on nyt joko vaihtoehto, että ne maksaa sen mitoituksen tai sitten se hyvinvointialue ottaa sen velkana, mutta kuitenkin se, että tehtävä ja vastuu on valtiolla ja alueet niin kuin voi tehdä niitä päätöksiä ilman, että tarvii nöyristellä sen enempää. Joo, tämä on nyt, ollaan niin kuin muutoksen edessä ja niin kuin Pia tuolla kuvasikin, niin se on siellä arjessa näyttäytynyt varsin haastavana ja ehkä tärkeintä, mitä nyt tässä mun mielestä meidän pitää tehdä, niin on lähteä rakentamaan sitä yhteistyötä ja niin kuin nimetä ne vastuualueet, että kuka tekee mitäkin. Et jos meillä on vaikka erityisen tuen oppilas, jolla on vaikka psykan asiakkuus ja sitten hänellä on koulussa erilaiset tukitoimet päällä, niin opettajilta on kuulunut semmoista huolta, että se hyvinvointialueen puoli jää vähän varjoa, että kuka vastaa siellä siitä prosessin etenemisestä, että monesti se voi olla vanhempien vastuulla selvittää ja palavereissa, yhteistyöpalavereissa on monia henkilöitä ja ei oikein aina tiedetä, että mikä on kenenkin vastuulla, niin nimetään sieltä hyvinvointialueelta aina kunkin oppilasasiaan se vastuuhenkilö, kuka siitä vastaa. Toinen asia on ehkä se, missä hyvinvointialueen osaamista nyt käyttäisin tosi paljon hyödyksi, niin on tämmöinen arkikuntoon mallin jalkauttaminen. Meillä on tosi paljon vaikka ADHD-diagnooseja, niin voitaisiko me tukea perheitä paremmin ja löytää näitä tapauksia jo aikaisemmin ja päästä siihen ennaltaehkäisyyn kiinni hyvinvointialueen yhteistyön avulla. Jeps, no itse olen tässä, mitähän mä sanoisin, 1,5 vuoden sisään, niin aloittikohan 4. psykologi omassa, niin kuin, omien opiskelijoideni kanssa, eli vaihtuvuus on myös tosi suurta. Ja itse näkisin, että yksi tapa vastata siihen psykologeissa varsinkin, niin taitavat lähteä paremman palkan perässä jonnekin muualle, eli palkkojen pitää olla niin kuin kilpailukykyiset. Lisäksi siellä on sellaisia ongelmia, että noissa kouluissa ei välttämättä ole tiloja, jossa tämä opiskeluhuoltohenkilöstö tapaa oppilaita, eli semmoinen asia pitäisi laittaa kuntoon. Ja kyllä kunnan täytyisi myös sinne hyvinvointialueelle luoda sitä painetta, aktivoida ehkä myös perheitä ja äänestäjiä tässä asiassa, että palvelut saadaan kuntoon. Joo, kyllä tähän niin kuin ihan aitoja vaikuttamismahdollisuuksia sekä kunnalla että hyvinvointialueella on. Itse juttelin tuossa yksi päivä erään terveydenhuollon ammattihenkilön kanssa, joka tekee tällaista työtä, että kiertää koulusta toiseen. Ja no ensinnäkin, että mikä on se kunnan vastuu tässä, niin se on, että siellä kouluissa on riittävän hyvät toimitilat, ja ne on juuri semmoiset toimitilat, että missä se tietty ammattilainen pystyy suorittamaan se ammattinsa hyvin ja tekemään muun muassa sitä vastaanottotyötä. No toiseksi siellä pitää olla sitten riittävän hyvät hoitotarvikkeet, ja no muun muassa, että tämmöinen esimerkki, että mitä vaihtelua siellä voi olla, että esimerkiksi toisessa koulussa on huonommat sisäilma kuin vaikka toisessa, ja sitten vaikka huonekoko ei ole riittävä. No mitä hyvinvointialue nyt voi tehdä, ja miten se nyt varmaan siirtymässä tulee oikeasti ammattihenkilöllä on näkynyt, että esimerkiksi hyvinvointialueen pitää huolta siitä, että se ammattihenkilö saa kouluttautua jatkossa, ja se integroituu sinne Siun Sotelle myös sitten mukaan siihen työyhteisöön, että otetaan se koko henkilöstö sitten sinne mukaan sinne joukkoon. Kiitos paljon. Ei tosiaan ollut ihan todellakaan helppo kysymys ja aivan todella hyviä vastauksia saatiin. Seuraavaksi hypätään vähän liikkumiseen. Me tiedetään, että me opiskelijat ollaan yksi VR:n suurkuluttajia
Ja meille opiskelijoille on erityisen tärkeää, että myös Joensuu on saavutettavissa. Ja tämä Pohjois-Karjala on hyvin haastava alue yleisesti, jos tulet jostain muualta kuin Helsingistä tai itäradan varresta. Tällä hetkellä valmistelussa olevan lakimuutoksen myötä kunteen olisi kuitenkin mahdollista ostaa junaliikennettä ensi vuoden alusta asti. Pitäisikö Joensuun mielestäsi pyrkiä rahoittamaan lisäjunavuoroja esimerkiksi länteen, Pieksämäen tai Kuopion suuntaan? Ja Emilia saa aloittaa. Mitä itse katson noita juna-aikatauluja, niin esimerkiksi Pieksämäen suunnalle niitä menee äärimmäisen huonosti. Ehdottomasti laittaisin sinne niitä lisää, mutta sitten jos lähdetään tänne Kuopion puolelle, niin bussiyhteyksillä pääsee huomattavasti nopeammin kuin junaliikenteellä, ja nämä bussiyhteydetkään ei kulje välttämättä niin useasti, mitä on tarve, että jos haluat vaikka lähteä täältä Kuopion kampukselle, niin se voi olla haastavaa, jos on aamuluento. Samoin tuosta Helsingistäkin pakko vielä mainita, että itse tulee aika useasti käytyä siellä, koska kumppani asuu siellä, niin jos haluan tulla aamu 8 tänne Joensuuhun, niin se on mahdotonta. Ja myöskin se, että kaikilla ei ole mahdollisuuksia esimerkiksi yöpyä Joensuussa, joko ei tunne tarpeeksi porukkaa tai ei ole varaa siihen, niin ehdottomasti kannattaisi kaikkeen panostaa enemmän. Joo, mä ehkä itse kannatan enemmän sitä, että meillä on valtiollinen systeemi, joka näitä junavuoroja niin kuin säätelee, niin sen takia en ole ehkä sitä mieltä, että se on välttämättä kunnan tehtävä, mutta kunnan pitää tietysti aktiivisesti ehkä niin kuin pitää tätä keskustelua yllä. Ja mä sanoisin, että nimenomaan tämä Joensuu-Kuopio välinen liikenneyhteys on nyt niin kuin yksi suurimmista kysymyksistä. Me voidaan vaikka miettiä, että meidän Itä-Suomen yliopisto, jossa opiskellaan, niin meidän toinen kampus on tuolla Kuopiolla ja tavallaan silleen muutenkin kaupunkien välinen liikenne olisi tosi tärkeää. Jos me katsotaan vaikka niin kuin sitä, että tällä hetkellä tämä ihan älytön tunnin junaprojekti, joka kulkee Helsingin ja Turun välillä, niin se raha, mitä siihen on tällä hetkellä laitettu, niin ihan sillä samalla rahalla saataisiin tehtyä laadukas yhteys, junayhteys Joensuun ja Kuopion välille. Joten niin kuin tämä olisi ehkä se, johon niin kuin pitäisi enemmän keskittyä. Että tämä on valtiollinen kysymys enemmän kuin ehkä kunnallinen. Kunnat toimii enemmän sitten semmoisena niin kuin alueellisena edunvalvojana ja voi niin kuin puhua ja vaikuttaa päättäjiin tuolla korkeammalla tasolla. Joo, samoilla linjoilla hyviä puheenvuoroja on tässä edellä ollut. Minä olen kanssa niin kuin samaa mieltä, että mä niin kuin fiilaan ehkä enemmän sitä, että meillä on se valtiollinen toimija ja kunnan tehtävä, meillä on paljon tehtävää meidän oman joukkoliikenteen ja bussiverkoston kehittämisessä, niin se, että Joensuu lähtisi sitten vielä rahoittamaan näitä junavuoroja tuonne lännen suuntaan, niin näen tässä kohtaa sen vähän kaukaisempana, mutta on hyvä maalailla tulevaisuutta ja niin kuin nähdä sekin suunta. Lähtisin enemmän siitä, että vähän ehkä niin kuin Emiliakin tuolla nosti, että joihinkin kohtiin voi olla helpompi satsata semmoiseen bussiyhteyteen, että onko se Joensuun ja Kuopion välinen bussiyhteys tässä nyt se järkevämpi satsauskohde, niin painottaisin enemmän sinne. Tämä oli hirveän paljon kivempi kysymys, kun jossain vaalikoneessa kysyttiin tätä lentoyhteyksien tukemista, niin tästä on jotenkin kauhean paljon kivempi olla sitä mieltä, että joo, ehdottomasti tarvitaan lisää vuoroja. Tosiaan itse olen kotoisin ja äitini asuu vielä tuolla Kainuussa. Pojalla on toinen mummola Tampereella, tyttöystävä tuolla Turussa ja miehen koti Pieksämäellä, niin oltaisiin kyllä koko perhe tosi iloisia kaikenlaisista julkisista kulkuyhteyksistä, jotka lähtee lännen ja pohjoisen suuntaan, mutta en ole ehkä ihan niin syvällisesti tätä miettinyt, että onko se valtion tai sitten kunnan tehtävä, mutta toki ne toimivat liikenneyhteydet niin varmasti myös niin kuin kunnan vetovoimaa lisää. Joo, en näe tätä niin kuin junaliikenteen lisäämistä niin kuin noille alueille ehkä taloudellisesti realistisena tässä tiukassa kunnan talon tilanteessa, vaan kyllä ne eurot kannattaa enemmän kohdistaa tämmöisiin niin kuin laadukkaisiin bussiyhteyksiin tai sitten esimerkiksi vaikka muuhun liikkumiseen kaupungin alueella, mutta pakko on myös nostaa kyllä tässä tätä, että kun puhutaan tästä junayhteydestä, niin kyllä
se Turun tunnin junahanke ja siitä saatavat 100 miljoonat eurot, niin kyllä niin kannattaisi kohdentaa tänne itäratahankkeeseen, että ehkä Emilia voi laittaa siitä Petterille viestiä. Joo, tosi hyviä vastauksia. Itse kyllä kans niin kun kannatan kyllä, että liikennettä kehitetään, mutta tässä taloustilanteessa niin en kyllä ensimmäiseksi olisi tähän Joensuun rahoja laittamassa. Hei, mahtavaa. Joo, tosiaan meillä opiskelijoilla ihan noihin lentoyhteyksiin on varaa, että toi bussi ja juna on meille semmoinen opiskelijabudjettiin melkein sopiva ratkaisu. Tosiaan kello näyttää tällä hetkellä sen verran, että onko meillä tullut, Rasmus, sinne yhtään yleisökysymyksiä? On tullut. Joo. Ja sitten myös täällä salissa olijat voitte sitten nostaa kättä tällainen opettajatyyliin, tai siis opiskelijatyyliin ylös, niin me jaetaan sitten täältä puheenvuoroja. No niin. Ensimmäisenä täällä olisi kysymys, että tulisiko jokaisella päiväkotiryhmässä työskentelevällä aikuisella olla tai varhaiserityiskasvatuksen opettajapätevyys? Tai tulisiko tähän pyrkiä? Sitten semmoisia tosi reippaita vastauksia Ville-Pekka voi aloittaa. Ei tarvitse olla jokaisella. Meillä koulutetaan myös nuoriso-ohjaajia, jotka osaavat kyllä se ammattilaisia. Me tarvitaan niin kuin eri tasoista osaamista. Niin ei ole pakko. Joo, tismalleen samoilla linjoilla varhaiskasvatuksen opettaja vastaa tietystä osuudesta siellä ja nämä muut ammattilaiset sitten muusta, ja se on hyvä kompoilu ainakin tässä vaiheessa. Minä koulutan ihan hitokseen päteviä lastenohjaajia sinne vai lastenhoitajia varhaiskasvatukseen, niin ei tarvitse kaikkien olla opettajia. No kyllä meidän lähtökohtaisesti pitää hyvästä koulutuksesta kiinni ja kannattaisin sitä, että kaikilla se olisi, mutta totta kai tämmöisiä lyhyempiä pätkiä tai muita ajanjaksoja, niin voi totta kai hoitaa semmoinen henkilö, joka on siihen niin kuin sopiva muutoinkin. Joo, siis totta kai kaikilta ammattialueilta tarvitaan työntekijöitä, mutta sitten kyllä opettajan on hyvä olla opettaja, että ne, jotka on sitten siellä opettajina, niin heillä olisi kuitenkin se asianmukainen koulutus. Komppaan tätä edellistä, eli opettajilla asianmukainen koulutus, mutta toki kun siellä on muunkinlaista osaamista, jota tarvitaan, mutta tietenkin tässä opettajassa, niin siinä ehdottomasti. Sitten olisi kysymys, että liian moni opiskelija Joensuussa elää niin vähävaraisena, että kuun puolivälissä joutuu elämään jo kaurapuurolla ja nuudeleilla. Kuinka opiskelijoita tulisi auttaa siten, että opiskelukyky ja hyvinvointi säilyisi Kelan tukien leikkausten keskellä? Ja Anni voi aloittaa. No mä nostan uudelleen sen opintotukikysymyksen tähän, että se on ihan totta, että hallitus niitä leikkaa, mutta sen takia meillä täällä vaaleja käydään ja uusi eduskunta pian tulee muutaman vuoden päästä äänestetään, että yritetään voimasuhteita muuttaa. Eli joustava opintotuki on siihen yksi. Kuntatasolla näen sitten monenlaiset työllistymiseen vaikuttamat kannustimet, esimerkiksi harkkapaikkojen saaminen verotuksella, tämmöisellä niin kuin työllistymisen tukeminen. Kunta voi vaikka niin kuin tukea yrityksiä palkkaamaan nuoria, jotta se opintojen ja työn tekemisen yhdistäminen on mahdollista. Joo, tässä kysymyksessä pakko kääntää katseet ehkä tuonne valtakunnan politiikan suuntaan, eli se perustoimeentulo turvattava opiskelijoille myös. Joo, lyhyesti sanottuna valtakunnan politiikasta totta kai, että voisiko esimerkiksi niitä opiskelijoiden tulorajoja nostaa ilman, että se vaikuttaa sitten opintotukien menettämiseen. Mutta totta kai kun tässä nyt pitää pyrkimys nostaa
kunnallisia teemoja, niin mahdollisesti tarjota mitä edullisempia joukkoliikenneyhteyksiä, mitä edullisempia asumismahdollisuuksia ja harrastumismahdollisuuksia, että kuitenkin se elämä olisi mahdollisimman laadukasta riippumatta siitä, mikä hallitus kulloinkin on istumassa siellä eduskunnassa. Joo, hyviä asioita ja samoilla linjoilla. Ja sitten olen tämän lisäksi vielä miettinyt, että miksi meillä ei myös joillain aloilla voisi olla harjoittelut vaikka jollain tavalla osittain palkallisia. Itsekin käännän katseet tuonne valtakunnan politiikkaan. Koulutus on aina erinomainen investointi ja opiskelijoihin kannattaa ja pitää laittaa rahaa. Opintotukijärjestelmää pitäisi uudistaa sen verran, että se on joustavampi ja ottaa huomioon työssäkäymisen eikä rangaista siitä, mutta sitten kunnallistasolla tehokkaammalla työllisyyspolitiikalla ja tekemällä opiskelija-asuntoloista strateginen menestystekijä Joensuuhun, että saadaan kaikille asunto, joka on kohtuuhintainen. Joo, tämä oli kiva, että mun ei tarvinnut ekana vastata, niin mä ehdin listata tänne aika paljon. Joo, eli asumisen hintakatto, ihan konkreettinen. Sitten opintopsykologia lisää, totta kai kun ongelmat kriisiytyy, niin on sitten joku, joka vastaanottaa ja pystyy niin kuin yhteensovittaa maksuton joukkoliikenne. Ja sitten harrastamisen tuki. Meillä on tämä Sykettä-palvelu, mutta sitten mun mielestä olisi ihan tosi hyvä idea se, että myös niin kuin sitten olisi mahdollista hakea kaupungilta niin kuin harrastamisen tukea, että sitten esimerkiksi siihen Sykettä-seteliin saisi niin kuin jonkunnäköinen tuo, että ei tarvitsisi välttämättä sitä koko rahaa maksaa. Tämmöinen idea. Sitten meillä tuli tuonne äsken tällainen kysymys, että tulisiko OPE-aloilla opiskelevien saada harjoittelutukea pakollisten 4 työharjoittelun ajaksi. Ja Teija voi aloittaa. Eli tarkoitetaan tällä varmaan, että olisi, niin kuin, saisi palkkaa tai jonkinlaista korvausta siitä harjoittelujakson ajalta. Aivan kannatettava idea, varsinkin jos ajattelee niitä niin kuin opintojen loppupään harjoitteluja, niin ilman muuta, että siinähän me harjoittelun ohjaajathan vedämme vaan lonkkaa sillä välin, kun harjoittelijat tekee työtä. Ei ihan oikeasti kannatettava ja niin kuin parteen otettava niin kuin ajatus, että miten tätä voisi lähteä sitten kehittämään. No aivan ehdottomastihan työstä pitää saada palkkaa, oli se sitten harjoittelu tai ei. Ja ylipäätään, että jos mun mielestä niin kuin työstä saa palkkaa, niin sehän on jo itse ensimmäinen askel todennäköisesti, että mikä auttaa niin kuin sitoutumaan siihen kenties tulevaan työyhteisöön. Että ei tästä oikein voi olla muuta kuin samaa mieltä. Varmaan tuo minun äskeinen kommentti vastasi tähän. Samaa mieltä, että ehdottomasti omasta työstään pitää saada palkkaa. Näissä harjoittelutapauksissa se voisi esimerkiksi sitoa opintopisteiden määrää, että mitä enemmän sulla niitä on, niin sitä enemmän saat palkkaa. Joo, kuten täällä keskusta ja kokoomus edellä, niin vasemmistoliittokin on sitä mieltä, että työstä kuuluu saada työhön kuuluvaa palkkaa. Ja mun mielestä sitä ei edes tarvitse rajata mihinkään opintopisteisiin, vaan se voi ihan tulla siitä työpanoksesta, jonka kukin tekee. Kyllä, helppo olla samaa mieltä kaikkien edellä puhuneiden kanssa. Ehdottomasti näin. Palkka lisäisi varmasti semmoista sitoutumista puolin ja toisin, varmasti parantaisi ohjauksen laatua ja kiinnittymistä niihin oikeisiin työtehtäviin. Tosi kannatettava ehdotus. En tiedä, tietääkö meidän panelistit tai opiskelijat sitä, että EU:ssahan on tällä hetkellä semmoinen lakialoite tulilla kuin, että palkattomat harjoittelut kiellettäisiin EU-alueella. Meillähän on siis kyllä opiskelijoilla sekä terveydenalan puolella että meillä kasvatus- ja koulutusalalla, että miten hyvin tämä voidaan sitten kiertää meidän omilla lakipykälillä, että sitä sitten katsotaan tulevaisuudessa. Mutta ihanaa, että te olette sitä mieltä, että meille pitäisi maksaa, koska me ollaan myös varmasti jokainen täällä sitä mieltä, että meille pitäisi maksaa harjoittelusta palkkaa. Seuraava kysymys. Kumpi on tärkeämpää Joensuun elinvoimaisuudelle? Ulkomaiset
ulkomaisen työvoiman ja maahanmuuttajien houkuttelu tänne vai lapsiperheiden ja perheen lisäyksen korostunut tukeminen? Ja Atte voi aloittaa. No, on niin hyvä kysymys, että pitää vähän aikaa miettiä, että miten tuohon vastaa. No totta kai niin kun, mun mielestä niin kuin ensisilmäyksellä niin nuo asiat ei ole niin kuin toisiaan poissulkevia asioita, että kyllä niin kuin kaupungin elinvoima ja houkuttelevuus lähtee niin kuin molemmista, että totta kai niin kuin meillä pitää niin kuin olla perhettä tukevia palveluita ja loppujen lopuksi kaupungin kasvu ja hyvinvointi perustuu siellä asettuville perheiden asettuvien varaan, mutta me myös tarvitaan sit myös erityisesti sitä työperäistä maahanmuuttoa ja totta kai niin se on ihan yhtä lailla tärkeää. En pysty kyllä erittelemään, että kumpi olisi tärkeämpää kuin toinen. Tosiaan olen samaa mieltä, että kumpikaan eivät sulje toisiaan pois, mutta mulle on kerrottu, että politiikassa pitää osata tehdä arvovalintoja, niin teen nyt tylyn arvovalinnan ja valitsen lapsiperheet ja heidän tukemisen. Toki se kattaa myös maahanmuuttajalapsiperheet. Aten kanssa tässä ihan samoilla linjoilla, eli eivät poissulje toisiaan. Juu, lyhyesti sanottuna, niin kuin jo edelläpä se tulikin, eli elinvoimaisuus, niin se perustuu monialaiseen työhön, eli meidän totta kai niin kuin ulkomainen työvoima on tärkeää, mutta totta kai lapsiperheiden perheenlisäyksen tukeminen. Mä oon ehkä itse sitä mieltä, että perheenlisäys on vähän semmoinen mielenkiintoinen kysymys, että ei ole ehkä päättäjien tehtävä määrätä, että kuinka monta lasta kukakin tekee. Tuetaan mieluummin koulutuspalveluita ja tällaisia juttuja. Kyllä sitten ihmiset osaavat tehdä omat valintansa. Joo, siis todella vaikea kysymyksen asettelijalle. Pisteet tuosta. Joensuuhan siis tällä hetkellä kasvaa pelkästä maahanmuutosta, eli meidän kaikki muu väestönkehitys on negatiivista. Ainoastaan maahanmuuttajien avulla ollaan väkimäärää pystytty nostamaan, eli erittäin tärkeä, kannatettava ja panostettava asia. Jos nyt ihan pakko on jotain valita, niin varmasti lapsiperheiden tukeminen ja lapsiperheiden palveluiden tukeminen on mulle tosi tärkeä asia. Kattaa niin ison osan meidän arjen palveluista, lähikouluista, varhaiskasvatuksesta, mutta sama kuin Ville-Pekka, että varmaan siihen syntyvyyden tukemiseen en lähtisi sen enempää. Tuetaan muita asioita. Hyviä kommentteja on tässä paljon tullutkin jo. Itse en ihan ymmärrä sitä maahanmuuttajien houkuttelua. Miten se on? Tule tänne. mutta tiedän paljon maahanmuuttajataustaisia perheitä, jotka käy Joensuussa kääntymässä 2-3 vuotta ja sitten liukenevat jonnekin pääkaupunkiseudulle. Et melkein lähtisin siitä, että kuinka me saadaan pidettyä niistä maahanmuuttajataustaisista perheistä, jotka ehkä ovat täällä hankkineet koulutusta ja muuta, että kuinka me saadaan pidettyä heidät täällä, kun he ovat jo niin kuin ikään kuin alkaneet joensuulaistua. Toinen asia on sitten se, että jostain kumman syystä niin tuolla naapurikunnat siis naapurikunta Kontiolahti Lehmollaan ja Liperi Ylämyllyllään kovasti vetää lapsiperheitä puoleensa, että luulen, että sieltä on Joensuu ehkä tähän voisi tehdä jotain, että kuinka me saadaan pidettyä joensuulaiset joensuulaisina. No, tähän onkin onneksi vähäsen jo vastattu tuossa muutamaan otteeseen, mutta kysytään nyt vielä kerran, että miten Joensuun tulisi houkutella etenkin nuoria aikuisia muuttamaan jakautta tai jäämään tänne? Jos vielä haluatte jotain omaa näkemystänne tähän kirkastaa, niin nyt on oikein hyvä hetki ja Pia voi aloittaa. Joo, mä en näe lukea tuolta noita kysymyksiä, niin mä varmaan unohdan sen kysymyksen, mutta kyllä semmoinen yleinen hyvinvointi, että meillä on täällä asiat kunnossa. Mä itse ehkä ajattelen, että en mä tiedä, onko mä vanhanaikainen, että mä ajattelen, että nuoret on kiinnostuneita siitä, minkälaista tänne olisi perustaa vaikka perhe ja minkälaiset olot täällä olisi mahdollisesti tuleville lapsille ja muuta, niin pidän näitä lasten asioita tärkeänä myös siitä näkökulmasta, että ne toivottavasti houkuttelisivat sitten jäämään tänne. Ja kyllä kulttuuri myös on tosi tärkeä.
mulle itselleni. Tykkään asua kaupungissa, jossa on monipuoliset kulttuurin harrastamismahdollisuudet. Eli kyllä tässä menisi loppuilta, jos minä rupeisin kaikkia luettelemaan, mutta tuossa nyt muutamia. Tärkeintähän on, että kaupungissa on töitä, eli panostetaan siihen tehokkaampaan työllisyyspolitiikkaan ja tuetaan yrittämistä, innovoimista ja tätä vihreää siirtymää. Ja toinen asia on ne peruspalvelut, mikä ihmisiä kiinnostaa, ihan harrastaminen, urheilumahdollisuudet ja muut. Joo. 3 asiaa lyhyesti. Ensimmäinen työ ja työharjoittelupaikat. Toinen asia, palvelut, niin liikunta, kulttuuri kuin terveydenhuolto. Ja 3. asia, meidän oma vahvuus, eli lähiluonto. Se on semmoinen, joka Joensuu erottautuu ihan selkeästi, niin kuin, ja sillä me pystytään erottautumaan, niin se on meidän vahvuus. Panostetaan sille. Joo, lyhyesti sanon minäkin, että työpaikat on se ykkösjuttu, että työ on se, mikä ratkaisee sen tänne paikkakunnalle jäämisen. Meidän pitää nyt tehdä vahvaa elinkeinopolitiikkaa ja satsata kasvuyrityksiin, jotta me saadaan tänne oikeasti uudenlaisia aloja ja uusia työpaikkoja. Ja siinä tietysti valtuutetuilla on oma roolinsa, mutta paljon nostan katsetta myös sinne meidän kaupungin johtoportaaseen, jotka tätä meidän Joensuuta kehittää ja vie eteenpäin. Asumisen kustannuksista on jo tässä puhuttu aiemmissa puheenvuoroissa. Kohtuuhintaista asumista löytyisi Kiihtelysvaarasta, Enosta, Hammaslahdesta ja näistä lähipitäjistä. Minusta on kuoriutumassa hyvää vauhtia keskustalainen, mutta se, että siellä on ne palvelut, on päiväkodit, on koulut ja niin edelleen, niin ehkä pitäisi myös nämä meidän Pohjois-Karjalan pitäjät ja Joensuun pitäjät elinvoimaisina. Joo, eli kaikki lähtee kyllä niin kuin laadukkaista peruspalveluista ja se, että ihmisillä on täällä työpaikka. Ja totta kai siinä sivussa on myös sitten tärkeää, että on niin kuin laadukas liikunta- ja kulttuurielämä, mutta myös sitten ihan niin kuin kokonaisuudessaan tämän voisi tiivistää semmoinen, että ja erityisesti nuorille lähettäisiin semmoista terveiset, että on niin kuin hyvä ja perheystävällinen, myönteinen kaupunki ja ennen kaikkea turvallinen asuinpaikka. Hei, viimeisenä kysymyksenä tänne meidän Padlettiin me ollaan saatu tämmöinen kysymys kuin: Joensuussa toimivat myös Itä-Suomen koulu ja Steiner-koulu. Tulisiko Joensuun kaupungin olla kiinnostunut näiden koulujen toiminnan säilyttämisestä? Miltä näiden koulujen tulevaisuuden tulisi näyttää? Ja Emilia voi aloittaa. En osaa sanoa, että miltä näiden koulujen tulevaisuus näyttää, mutta ehdottomasti rikkaus, että on erityyppisiä kouluja ja ne kannattaisi säilyttää. Joo, no ehdottomasti tulisi olla kiinnostunut näiden koulujen tulevaisuudesta, vaikka Itä-Suomen koulusta voi nostaa niin kuin esimerkiksi tämän niin kuin venäjän kielen tärkeyden alueellisesti. Ja sitten miltä koulujen tulevaisuuden tulisi näyttää, niin tulisi näyttää hyvältä ja pitkältä ja hartalta. Eli siis ehdottomasti niin kuin pidetään moninaisuus meidän kouluissa. Kiitos. Kyllä, helppo vastaus. Siis näen näiden molempien koulujen merkityksen meidän kouluverkossa. Ne tuo sitä monipuolisuutta ja vaihtelevuutta ja molemmilla on semmoinen oma paikkansa tässä kouluverkossa. Toivottavasti niillä on paikka myös tulevaisuudessa ja pysyvät elinvoimaisina ja kaupungilla on siinä oma roolinsa. Kauheasti odotin kysymystä yksityisestä varhaiskasvatuksesta, jota ei nyt ilmeisesti tullut, mutta koskee tietysti tätä samaa myös nämä yksityiset koulut, joiden niin kuin säilymisen puolesta ehdottomasti olen valmis tekemään töitä. Näen ne rikastuttavana ja perheille niin kuin lisää mahdollisuuksia tarjoavina. Samoin tosiaan nuo yksityiset pienet päiväkodit, kuten Steiner-päiväkoti ja englanninkielinen leikkikoulu, niin myös niiden toimintaedellytykset turvattava. Joo, ehkä vaan tiivistäisin tuon, että kyllä meidän ehdottomasti kannattaa ylläpitää ja turvata se nykyinen hyvä koulu- ja varhaiskasvatusverkko.
Itse myös samalla linjalla, että sekä tuolla päiväkotipuolella että koulupuolella, niin kyllä nämä yksityiset toimijat ovat ihan vaan rikkaus. Ei meillä ole enempää Padlet-kysymyksiä. Olisiko meidän täällä paikalla olijoille jotain kysyttävää? Kysytäänkö me sitten, että onko meidän ihanilla panelisteilla, jotka on hirmu hienosti jaksanut hirmu pitkään istua ja vastailla meidän kysymyksiin ja tosi hyvää keskustelua. Että onko teillä vielä jotain kommentoitavaa, sanottavaa, vielä viimeinen mahdollisuus? Voidaan aloittaa vaikka Ville-Pekasta. Niin, no kai tämä nyt on tämmöinen yleinen kiitos, että olette täällä ja niin kuin, aktiivisuudesta, että ei mulla niin kuin mun mielestä ollaan käyty hyvää keskustelua ja kiitos myös panelisteille tästä, että on ihanaa huomata, että ollaan kuitenkin silleen semisamoilla linjoilla aika monessakin asiassa, niin kyllä mä uskon, että sellaista hyvää yhteistyötä tulee. Että just se, että niin kun nyt on kyse arjen politiikasta, arjen päätöksistä, ihmisten konkreettiseen hyvinvointiin vaikuttavista asioista, niissä on tosi tärkeää se, että meillä on vahva poikkipuolueellinen niin kuin yhteistyö. Niin, tän nyt vaan nostan tälleen asiana esille. Jos panelisteilta tulee kysymyksiä, niin voidaan sitten keskustella lisää. Kaikilla on. Joo, kaikilla. Kiitos myös minun puolesta tosi paljon. Oli ihana päästä tänne ja ihana käydä täällä vanhassa opinahjossa. Puhuttiin panelistien kanssa ennen kuin hypättiin Framille, että kuntapolitiikka tosiaan ei ole täällä Joensuussa ainakaan semmoista rikkirepivää ja niin kuin toisten heikkouksien etsimistä, vaan ennen muuta yhteistyötä, ja ollaan tosi monesti huomattu, että ollaan asioista samaa mieltä. Joensuun kehittäminen, lähipalvelujen turvaaminen on meille kaikille sydämen asia. Niin jos nyt joku teistä tässä hetkessä innostui, niin olkaa 4 vuoden päästä hereillä, kun on mahdollisuus asettua eholle, ja käykää ainakin ehdottomasti äänestämässä. Aivan upeaa, että joku jaksaa olla kiinnostunut tästä hyvin tylsäksi tituleeratusta vaalikeväästä. Että kiitos teille kaikille, jotka olette tullut paikan päälle ja olette siellä linjoilla. Ja tietysti kiitos myös teille kaikille ihanasta hyvästä keskustelusta. Ja tämä luo uskoa myös siihen, että näin ensikertalaisena, että yhdessä todellakin Joensuuta kehitetään eikä riidellä. Joo, minunkin puolestani iso kiitos panelisteille ja kuulijoille ja ennen kaikkea järjestävälle taholle, että on ollut hieno päästä osallistumaan tähän, että kanssa muistuttelisin tuosta äänestämisen tärkeydestä, ja muistakaa myös se, että näissä vaaleissa äänestetään kunta- ja aluevaalien liittyvistä asioista, ei valtakunnan politiikasta, vaan mitä tapahtuu kunnissa ja alueissa. Olkaa herkkänä korvana sitten, että mitä kaikkea teille luvataan. Kiitoksia. Joo, kiitoksia myös minun puolestani sekä teille kaikille kuulijoille että teille kanssapanelisteille. Tämä oli mun elämäni ensimmäinen vaalipaneeli ja en saanut kammoa tästä, selvisin hengissä. Kaikki on plussaa. Muistutan myös teitä, että menkää äänestämään, se on kaikista tärkeintä, ja menestystä kaikille opintoihin. Kiitos minunkin puolestani. Tämä oli mulle myös ensimmäinen vaalipaneelikokemus ja ihana, että meillä oli näin paljon yhteisiä mielipiteitä, eli tämä oli oikein mukava kokemus ja haluaisin myös muistuttaa, että riippumatta siitä, ketä äänestätte, niin muistakaa äänestää ja ihan nippelitietona, että valtuustossa keski-ikä on lähempänä 50, eli kannattaa äänestää nuorta. Hei, kiitos paljon. Mun mielestä me voitaisiin antaa sellaiset pienet aplodit meidän panelisteille. Mun on se ainakin pakko sanoa, että mä opin paljon uutta ja musta oli aivan mahtavaa, että pääsitte tänään tänne paikalle. Ja mä veikkaan, että tästä on kyllä monelle myös meidän opiskelijoille paljon apua. Mä haluan myös kiittää meidän ihanaa Rasmusta täällä, joka on huolehtinut meidän tekniikasta. Voidaan antaa Rasmuksellekin pienet aplodit. Ja hei, täällä nousi ihanasti jo äänestäminen esille. Mä haluan muistuttaa meidän opiskelijoita, että ennakkoäänestys aukeaa 2.
ja Karelialla voi äänestää, eli kun sä menet syömään, niin sä voit käydä samalla äänestää, otat vaan henkkarit mukaan. Ja ennakkoäänestyshän on auki 8.4. asti ja itse vaalipäivähän on sunnuntai 13.4. Eikö niin? Mä olen miettinyt, että onko me kirjoittaa tänne väärän päivä. Mutta en ollut 13.4. Mutta hei, kiitos paljon teille ja haluan myös kiittää, että meille tuli tänne ihania opiskelijoita paikalle ja etänä sinne. Kiitos. Kiitos.